Laitetaan nuo päälle ja... Teeks miksi nuo pitää tehdä? No. Kato, kun tää kuvaa omalle kortille, tää nauhoittaa omalle kortille, niin mä näen tuolta ääniraidasta, kun siellä näkyy tällainen piikki, ja tässä näkyy piikki, niin syöt ne yhtään. Mä löin ne näin. Aavan meren tuo... Lapuolen jossakin on maa. Otei. Harmi, kun en muistanut sitä jatkuu. On soittanut jatkaa. Mites se jatkuu siinä? Aavan meren tuolla puolella jossakin on maa. Jossain joku... Aavan antaa... Laine liplattaa. Mielensä pahoittaa. Kyllä. Ei muuta kuin tervetuloa viidennen Missä Vika podcast-jakson pariin. Tänään ollaan Koskiniemen Juhan luona ja vieraana meillä on Topi Ojajärvi. Tervetuloa. Terve, terve. Laitetaan sitä lähemmäksi. Ja meillä on vähän niin kuin suunniteltukin tätä jaksoa ja me ei mennä vielä Topin esittelyyn, vaan lähdetään täältä laukomaan Topille suoraan kysymyksiä, mitä Instagram-seuraajat on niinku lähettänyt tänne. Oi, hyvä. Nyt on kova. Ja joo. Ensimmäinen kysymys. Tarviiko Marjoniemi-Aleksin ottaa lompakkoa risteilylle, kun on koko syksy hitsattu romuja? No ei todennäköisesti tarvitse, että kyllä siinä nyt ainakin alkuun päästään sitten. Että jos sillä on toki joku muukin hitsannut, niin ehkä se siitä sitten lähtee. Mistäs tämä homma niinku juontaa juurensa? No me viime vuonna Kinkku JMS lepäs kynkkä viiatista siinä irti ja sitten mä hain Marjoniemeltä hitsiin ja sitten sovittiin siinä, kun saatiin hitsattua, että no mitenkäs tämän kanssa nyt sitten tehdään. Ja sitten se sanoo, että no ei, että katsotaan sitten risteilyllä ja... No, tänä syksynä sitten sama juttu, että ensiksi meillä siellä Karstulla lähti se kynkkä irti ja no siellä sovittiin, että katsotaan taas risteilyllä ja Kinkus lähti kynkkä irti, niin sitten taas, että no joo, katsotaan risteilylle. Sitten oli vaan Aleksen kanssa sinne puhetta, että tarvitseeko sinne ottaa pian omaa lompakkoa ollenkaan mukaan sinne risteilylle. Aivan! No, mutta kyllä mä uskon, että alkujuomat saadaan. Joo, vauhtiin pääsee. Alkupalat, niin. Joo. Mutta tuo on kyllä just hieno... Jokkiksi, tai en tiedä, onko se nyt hienoa, kun jotakin kynkkää repeää irti tai jotakin tällaista. Oliko meilläkin jotakin ei, silloin ärmässä? Ei ärmäs? Yhtään minkään ei, muista mitään kynkkää on ollut irti. Mutta kumminkin se justiin, että kun kauhia kiirus ja joku kynkkä repeää irti, niin sitten pitää lähettää agentit sinne, kun itse sä oot kumminkin ajamassa sillä autolla, niin sitten sä lähetät agentit sinne. Ja tiedätkö, millä ne agentit menee? Oi, mä arvaan tän. No vitsi, reppukopteri. Reppukopterilla laitetaan agentit menemään sinne. Lähtee sinne kattelemaan. Lähtee kattelemaan sitä hitsiä sieltä varikolta, vaikka ne kyllä tietää, kellä se on. Joo, kyllä. Ne vähän niin kuin lähtee sinne, että vitsi, että olisikohan tällä nöpöhöpötiimillä täällä. Ja ei olekaan. No mennäänpäs kysymään Marjoniemen Aleksilta. Joo. Tai Sillanpään Juhalta. Toinen on se. Joo, Sillanpään Juhan hitsillähän me vedettiin silloin. Niin vedettiin, joo. Alahärmässä, joo. Ja mä sitä mietin vaan, että kuinka ison hitsin pystyy sellaisella reppukopterilla kantaa? Se riippuu ihan mitä kopterilla on matkassa, kuinka paljon sen nostovoimaa. Mutta jonkun kokoisen. Joo. Käsimalli. Mm. Matkamalli hitsi. Matkamalli. Mm. Mutta tuli vaan mieleen tosiaan, että se on aina kiva noissa jokkiskisoissa lähteä sitä hitsiä sieltä etsimään. Ja kyllä iso kiitos Marjoniemen Aleksille, se on kyllä paljon jeesannut muidenkin varaosien kanssa. Että. Näin. Mennäänpä sitten seuraavaan kysymykseen. Näitä oli aika komea määrä näitä kysymyksiä, pakko yhdellä myöntää, ja laatukin oli erittäin hyvä. Oh. Mikäs tää oli se yksi aika raaka kommentti? Raakoja kysymyksiä. Erittäin raakoja. Kuinka pystyy voi asentaa Fiatin takakynkä? No kyllä sitä pohjapalkista on nyt 16 senttiä jo menty ylähäppään ja vieläkin sillä pystyy ajaa, että niin kyllä 20 senttiä nyt menee, jos oikein alkaa niin kuin asentamaan. Että. Suora vakta. Jota 16 sentilläkin vielä märjällä asfaltilla pelaa, mutta se 20 olisi niin kuin tavoite. Paljonko oli tehoa virta ja voitto vietis? 179 heppaa ja 202 oli vääntö moottorilta. Matala mäkeä. Kyllä. Kuulostaa ihan hyvältä. Se on aika hyvin puhua. Mitkä siinä viiatin etupäässä on ne tärkeimmät tekijät, että sen saa pelaamaan kunnolla?
No jousi. Siinä pitää löytää sellainen kultainen keskitie, että kuinka se sun jousi kääntyy siellä, että jottei se jousta vain sieltä palkilta, ja, tai sitten jottei se jousta vain päistä, että sittenhän se on suorana heti. Mm. Ja jotta kun se kääntyy koko matkan hyvin, ja sitten sulla on etupalkki, että sulla ei ole se ohjaus sellainen, että jos käännät rattia, niin se pistelöi kynsille, että sillä pystyy niin kuin ajaa koko ajan, ja sitten oikea jäykkyys, ja kolmiovarisen kulmat. Koska jos sä tuu kurviin, ja sitten sä painat jarrua, ja sun pyörät on näin, tai näin, tai näin siellä, niin sittenhän se menee jo heti ojaan, siinä ekassa jarrutuksessa. Mites sitten, kun sä teet muutoksia kumminkin niihin yläkolmio-juttuihin, niin mistä se, mitä sä sillä niin kuin haet? Sitten on moni tullut tuolla, muistatko, kun tuolla oltiin Karstulaskin, niin se yksi vanhempi äijä tuli siihen, se meni siihen kyykkyyn ja katsoi sitä etupäätä. Ja sitten se oli, että voiko tällä ajaa? Ja sitten mä sanoin, että no, en ole kyllä ikään ajanut niin kuin näin hyvin ajettavalla viijatilla, että on se ihan otei. Joo, se, no, se nyt voi tehdä monella tyylillä, mutta jos sen yrittää yhtään niin kuin mukaan alkuperäistä, niin siitä tulee aika iso jo siitä kolmiosta sitten, että tuota... Siinä nyt voi laittaa jotakin InvaVC:n käsitukia tai mitä nyt laittaakaan sitten. Kättä lippaa. InvaVC:n käsituki putkia. Se sillä ajettiin Karstulla, se on se siellä vieläkin sinä. Joo, varmasti. Mutta ei ruostu. Ei. Milla on viimeksi Kanervalta on tullut maidot nenästä? Kysyjä on Juho Rahkonen. Koska sillä on tullut en mä tiedä. Mutta mä uskon, että on varmasti sitten käynyt näin. Mä en kyllä tiedä tästä. sä et pysty vastata tähän kysymykseen. Mutta me oletetaan, että podcastin virallinen kanta on, että varmasti on joskus tullut. Ja tuloo. Ja tulee. Ja tulee olemaan ja tulemaan. Kyllä. Sepämään Tuomas, kumpi on paree, Boxer vai OHC? Ja O on kirjoitettu ruottalaisella olla. No tuota niin. Jos niin pitäisi oikein valittamaan ruveta, niin mähän olen aina sanonut, että mä haluaisin ajaa sellaisella oikein kunnon isolohkobokserilla. Joo. Niin mä nyt pidän tämän kannen vieläkin, että en ole ikinä ajanut, enkä omistanut, mutta sellaisella mä haluaisin ajaa. Onko bokseri jäänyt, onko pari vuotta sitten jäänyt pois? on se jäänyt joo. Koska on jäänyt? Näin kysyn, haluan tietää. En mä tiedä. Silloin mä oon seurannut kuitenkin sitä, kun ne on bokseria rynnin menemään tuossa. Koska bokseri jäänyt pois? 2000-luvun vaihteessa. 90-luvun alus on joskus ensimmäinen voitettu niin TC. Joo, ja sitten pikkuhiljaa, mutta on... Mitäs nämä on sitten nämä joku, joka on ikuisia bokserifaneja? Onhan niitäkin. Ja siis tohon, vaikka kuinka niinku osa nauriskelua, että joo, että bokserit että on huonoja, niin itse en olekaan ikinä ajanut bokserilla, mutta katsotaan nyt esimerkiksi sen... Mikä jo teidän liigajoukkueessa, tämän Nieppolan, niin on sitten pikkusen oli, oli oikeasti raaka, okay. Että se niin vääntävä moottori, ja sitten tämä Suutarisen Juha ja niiden... Pienellä katkeruudella. Ai, miten niin kuin mä hävisin silleen? Joo, kyllä. Paulila vetää golfilla näin siellä, ja hieno laulu, kuulen takaa ja ohi ulkua. Se bokserista. Joo, se tuli siihen. Joo. Mutta joo, kumminkin, siis on oikeasti... Noin niin kuin kunnolla tehdyt bokserit, niin on kovia niin kuin ihan siis vieläkin. Varmasti on OHC:kin sitten, kun se on niin kuin, mutta mä en ole periaatteesta kannattaa siunaa. Ei, ja joo. Sitten muutenkin, jos puhutaan niin kuin näistä moottoriis, mitä käytetään tuuppariis, niin en mä ainakaan, ei ole oikein moni OHC-viijatti soitella. Se on raakasot painava. Kyllä puris pyörä. Onkohan se saman painoinen kuin TC? On se painavempi. On se painavempi, se kansi tekee siinä niin paljon. Se on umpivalua se koko kansi. Okei. Okay. Sitten pitää vielä vahvistaa nokkapukkien kohdalta, että sitten ainakin viimeistään saa umpivalua. Jos mä oon ymmärtänyt siis oikein, että niitä pitää vähän vahvistella. Okei. Okay. Joo. No niin. No niin. Se OHC:sta. Menti pitkälle siitä. Ja täällä on kysymys, että sykkiikö Saab 96 ja Jyri Kellosalo on kysynyt, mutta... No sykkiikö? No jos se tarkoittaa nyt sitä, mikä oli sillä pellos, niin kyllä. Mikä oli pellos? Se tuuppari. Saab 96 tuuppari oli pellos. Se no niin. Oli sitten peli. Se oli oikeasti ihan sikahienosti rakennettu. Aha. Ja oli niinku kulku
vehekki. Se näytti vaan ajattavaltakin. Oli. Yli 30 tarjousta oli siitä. Oli. Millä moottorilla se oli? Golfilla. Ahaa. Joo. Okei. Oli härön näköinen. Oli. No nyt kuulostaa veli. Kyllä vähän pikkusen häröltä, jos on niinku golfilainen saappi. Eli kyllä oikeastaan sykkii, kun saap 96, niin kyllä sykkii. Sanoa. Kyllä. Ja sitten jos ajatellaan vielä Marjoniemen kardaani saappia, mikä oli virroilla, niin oli sekin näin. Peli. Joo. Saapin 16-venttilinen ja Aleksit ja sai jo sille yhden lähdön. Ja... Mutta saapit tekee tuloansa. Joo. Ja tulo vähän täältä näin. Onko näin? Joo. Ja tulo takaa oikealta. Ja sitten ei tiedä, että onko se ensi vuonna niin kuin se, millä isot kisat voitetaan, että onko se saap 96, että se nähdään sitten vasta ensi vuonna. Mm. Sitten, kuuluuko kebappiranskalaisiin sinappi? Janin grillillä pellossa sanottiin, että ei kuulu. Saarisen Vesa on kertonut tällaiset. Sulla on ollut varmaan joku visio pellossa Janin grillillä. Onko? En mä ainakaan muista tällaista. Mutta ei se kyllä kuulu. Okei. Ei se kyllä kuulu. Ei se kuulu. Joo. Kuuluuko traktorin työntövarret Viatin kynkkää? Kyllä. Jussi Soikkeli on kysynyt. Kyllä, ja mieluusti vielä sillä 19 millin reijällä 18 millin pultilla. Se vähän hakkaa siellä. Sitten on menosta kyse. Joo. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Tästä kytkylaatikon fiilistä, kun pudotat joo, niin saa, joo, totta. Tuntuu kuin kytky. Kyllä. Joo. Milloin olet ekan kerran ajanut autolla? Tällainen villikysymys täältä. Mulla oli 10 vanhana mun mielestä sellainen Fiesta. Ja sitten mä yritin ajaa sillä. Se lähti aina käyntiin, mutta se rötäsi niin pahoin, että sillä ei päässyt niinku kumminkaan kunnolla. Niin mä yleensä vain kaasutin sitten sillä. Kostaako hyvältä hommaa? Ottaa vain kaas. Mä voin kuvitella, kun sä oot fiilistellyt Fiesta siellä. Millä koneella oli? 1-1? Kyllä. Yes. Kaasarikenttä. Kyllä, kova. Joo. Mulla oli vielä joku kysymys täällä, että minkä mä halusin. Joo, Topin kokkikulmaus. Mitä tapahtuu kinkku JM:n palkintokinkulle? No kyllä se pakastimessa on vielä, mutta kyllä sitä maiskutetaan sitten jouluna. Ja on hyvää, kun se on niin helvetin kalliskin. Niin, ajattele oikeasti jos tuota niin on tällainen kinkku JM:n voittokinkku. Että jos rupeat niin oikeasti laskemaan, että paljonko siihen on niinku joutunut käyttää aikaa ja sitten hynää, että olet pystynyt saavuttaa kinkku JM:n voittokinku. Niin se lopuksi kilohinta on aika kova. Ja mutta se maistuu tosi hyvä. Se on sitten hyvä. Se on eri asia, ihan eri peli se kinkku. Siellä kinkus oli niin kylmäkin, että vaikka sen kuinka lämmität siellä uunissa, niin todennäköisesti se on vähän keskeltä kylmä. Se on ottanut sen kylmyyden. Ei se sitä heti lämmin. Sen käytetään saunua ensin viikkoon. Joo, niin kuin itsekin sen kisan jälkeen. Niin pitäisi, joo. Onko mun kinkku IM-kinkusta puhuttu mitään? Ei. Se oli, se oli vähän sellainen, että se tuli sieltä takavasemmalta sekin. Sekin tuli. Mutta se on jo syöty. Ja se on syöty ja hyvää oli. Ostin tosiaan siis voittokinkun. Ostin. Joo, ja mä sain sitten Rollelle vain kiitoksia tosiaan sinapista. Että niin joo, sait. Joo. Niin. Ja sekin meni sitten tänne jokkisisteilyn pitkälle kuitille, että tuota niin. Katsotaan sitten. Koska tällainen jokkisisteily on? Loppiaisen. Joo, pitäkää lähteä tuntiin. Hyvä lähteä vähän mukaan möhisen. Mä vaan yrittänyt Paulia sinne, mutta se on vähän ollut siinä ja tässä, että kyllä jos mä nyt rekryerisin Paulille sellaisen pienen remmin tästä, niin... Se voisi olla. Voisi ehkä ollakin. Mm. Sopisinko mä sinne mukaan? Kyllä. Mä en ole ikään siellä ollut, niin mä en oikeastaan tiedä. Varmasti. Onko se samanmoinen kuin Nevaristely? Jos se yhtään on saman tyylinen. Kyllä mä uskon. No sitten mä sovin sinne tosi hyvin. Mä oon itse asiassa päätähtenä yleensä pyörinyt niissä. Nevaristeily? Joo, ei. Se on. Mikä on Nevaristeily? Se on todennäköisesti se, kun keväällä mennään ekaa kertaa raktorilla pelloon. Se on jossi. Joo, te soittaa, te kääntelee sen takavitoneen sieltä, että se kestää ajan, niin sä viet sen sammakakaan sinne pyörimään. Se siive pystyy siellä, että ei mihinkään. Joo. Vaikka hyvällä raktorilla menit, joo. Luulit, että kyllä kantaa, niin ei kanna kyllä mihinkään vielä. Se on se ensimmäinen koitus, niin se on nevaristeily. Se voisi muuten sanoa näin, tuli hyvin sanottu, se lanseerataan. Se varmasti kantaa yhtä hyvin kuin mun niin kuin, tällainen puhekeskustelu nevahommista, kun mä vähän katson sitä hommaa niinku... Sika tuulimylly. Ei kumminkaan ole ehkä samalla lailla kokemusta. Se vaatii saan pienen opiskelun. Sä voit mukana nauraa kyllä. Totta kai. Varmasti hyvää möhinää. Joo. Mutta siitä sä tiedät sitten, jos joskus näin käyt. Sä oot ollut aika lähellä sitä totuutta, kun sä tuut aamulla sieltä
aamulla tosiaan illalla töistä kotiin ja niistä nenän, niin jos se on sellainen, niin sitten se on aika lähellä sitä. Se on lähellä sitä, joo. Joo. Ja teet näin ja näin, niin sulla on kädet ruskeet. Joo, justi. Kyllä, ihan ruskeet. Selvä. Joo. Tässä podcastissa pääyhteistyökumppanina on Pohjanmaan mahtavin viihdekeskus, eli Idea Park Seinäjoki, jossa on yli 100 mahtavaa liikettä. Ja tosiaan, kun meet tuonne Idea Parkin nettisivuille ja meet katsomaan, minkälaisia tapahtumia siellä on vielä tänä loppuvuonna, niin sieltä löydät jos jonkinlaista. 11.11. oli Idea Parkin 4-vuotissyntymäpäivät ja siellä oli jos jonkunlaista esiintyjää, hovimuusikko Ilkkaa, Tuulia ja Idea Park Seinäjokihan on tästä tosi tunnettu, että siellä on usein paljon tapahtumia sekä kovia esiintyjiä. Myös loppuvuoteen kuuluu tosi paljon kaikkia eri tapahtumia ja tarjoushommia, muun muassa Black Week, talo täynnä huikeita tarjouksia koko viikon ajan. Se on 20-26.11. Toinen 12. saapuu taloon joulupukki, silloin vietetään Idea Parkin joulun avausta. Sitten sen lisäksi sä löydät vielä loppuvuonna Iittala pop-upia presidentin vaalikiertuetta. Menkää vierailemaan Seinäjoen Idea Parkkiin, sieltä löytyy koko perheelle jonkinlaista. Ja tänään puhutaan varmaan aika paljon jokkiksesta ja minkälaista on pärjätä joka miesluokassa ja minkälaista on rakentaa JM-autoja ja miltä se turve maistuu suupielesi ja maistuu. Ja maistuukin. Ja sellaista. Mm. Joo, aika mielenkiintoinen. Paljon kysymyksiä kyllä itsekin, kun on nyt kiinnostunut tuosta lajista, niin kiinnostunut tuosta lajista, voiko sanoa näin? Voi. Totta kai voi. Joo, totta kai mä voin. Joo. Niin on vähän, mennähän johonkin niinku, mä kiinnostaa vähän niinku auton vähän ehkä syvällisempää, ehkä jotenkin etupään geometriaa, millä sen saa lähteväksi jonkun Fiatinkin, kun niitäkin varmaan erimoisia on. Kaikkea täytyy kyllä paljastaa, mutta jotenkin voit kyllä kertoa niinku suurin piirtein, kun mä oon vähän tituleerannut sua niinku, onko niinku Jalasjärven geometriasepäksi, niin. Siitä on niinku hyvä ottaa vähän höpötyksellä. Mutta voitaisiin ihan lähteä siitä, ihan että sä esittelet itseäsi, kuka on Topi Ojajärvi ja niin. No joo, pian kuukauden päästä 24 vanha kuorma-autokuski Jalasjärveltä ja joka mies luokkaa ensi vuonna 10 vuotta täynnä ja siitä sitten. Ja me ollaan ajettu nuorten luokassa jonkun verran kilpaa. Joo. Eikö ollekin? Ollaan ajettu. Ja eli sä oot mua vähän nuorea, mutta silti siihen samaan kategoriaan menty, että nuorten luokassa ollaan päästy mähistelemään. Miten se meni silloin se yksi karvian kisa, kun me ajettiin nuorten luokassa? No se oli varmaan itse asiassa mun ensimmäinen kisa, tai toinen, jompi kumpi. Mulla oli muutama kisa silloin alla ja mä ajoin. No sitten se oli mun ensimmäinen kisa. Joo. Ei mitään alakuera siinä sitten Viestalla, Kartaani Viestalla. Joo. Siitä sitten sinne kärjen perähän ja ajelin sinne tulemahan. Ja sitten mä katsoin näin vaan, kun mä tulin karvia suurelle kierrokselle, niin mun edestä kaatuu auto. Okei. Aivan yhtäkkiä vaan. Se on niinku pommin iskusta, se kaatuu. Niinku se on sähännyt telamiina. Kärjestä. Niin, kärjestä. Yksin. Näyttikö siltä, että niinku Chuck Norris olisi ampunut sitä johonkin? Näytti. Sitten mä vähän niinku vain ajoon sillä Fiestalla. Totta kai mä ajoon niinku näin vaan ja vähän tyyräilin menemään. Mä katsoin, kun se Pauli niinku, se pyörii tuonne ja mä vähän niinku vain, että jaha. Ja siitä varikolla voitin sen lähdön. Okei, no niin. Heti alkaa sillä voitolla. Kyllä. Pauli kiilasi itteensä pois sitä edestä siinä. Ja mitä Pauli siinä kävi? Siinä kävi niin, että ei ollut ihan kauheasti kilometriä viiatilla vielä. Joo. Tää yksilö oli erittäin huono ajettava. Siis kuskikaan ei ollut häävi, mutta auto oli myös erittäin huono ajettava. Joo. Ja alkuperässä siinä varmaan oli hyvä lähtö ja jäi varmaan viimeiseksi silti siinä. Ja muuten kuin keräilyerähän siitä sitten ja mä sitten heti kattoon lähtöristä, että joo, ei vitsi, täällä on Ojajärven Topikin saakeli listolla. Ja ensimmäisessä kisossa. Joo, ei mä ehkä niin kattanut. Anyways, kumminkin, että joo, että siitä keräilyerään ja mä katsoin, että joo, että tästä päästiin kärkeen ja komiasti menöön. Ja sitten vähän lähdin niin kuin laskattamaankin siinä vähän niin kuin kovempikin vetoukkoja. Sitten siihen karvien,
mistä lähdetään niinku uudelle kierrokselle, niin siihen oikein sellainen kunnon leiskautus ja luisuhun näin. Ja sitten mä, että ei vitsi, että tämähän niinku menee oikeasti niin luisuus ja nostin jalan kaasulta. Joo. Niin siitä katon kautta vaan näin. Tarttuu kiinni. Tarttuu kiinni ja siitä katon kautta. Mä tuun niinku muorikauppahan sille viestolla ja käännän sitä näin, niin Pauli pyörii. Mä varmaan oliko se teidän ensi kohtaaminen? Siinä oli. Oli. Jäi ikuisesti mieleen. Oli. Tää oli vielä niin hyvä. Siitä oli, me vasta tajuttiin niin kuin ehkä 10 vuoden. Siitä on se 10 vuotta, kun me tajuttiin, että tosiaan Topi oli se, joka ajoi musta silloin ohitte, kun naureskeli Topille kerran, puhuttiin puhelimessa siinä, että joo, että mulla on Karvialta vähän huonoja muistoja, että kaadoin keräilyn kärjestä siellä. Niin sitten Topi oli silloin, että niin mitä? Että kaadot? Niin, että joo, kaadoin siinä. Niin sitten Topi oli, että joo, että mä olin silloin siinä toisessa, että mä voitin sen lähdön silloin. Mutta oliko sä se? Kyllä. Onko sä se äijä? Onko se mikä pyörii siitä kärjestä pois? Joo. Ja olit. Minkälainen nuoruus ja harrastukset ja muut mielenkiinnon kohteet? Ennen, eli puhutaan NS Jonne-ajasta ennen JM. No joo, kyllä se nyt on ollut niin kuin kaikella on ajettu. Ruohonleikkurilla ja PV:llä ja rossipyörällä ja mönkiällä ja autolla ja kaikilla on niin kuin yritetty päästä niin lujaa kuin niillä voi päästä myös sillä ruohonleikkurilla. Ja niin sitten se meinas lähtien vähän laukalle johonkin kohtaa, että mä rupesin niin kuin vähän rumpuja soittelemaan siinä. Eli vähän niin kuin bändis. Bändis. Joo, mäkin olen soittanut rumpuja, ettei siinä mitään paha juttu. Joo, niin se meinas sitten vähän lähtien laukalle. Mutta sitten se homma jäi niin kuin kokonaan, se lakkas kiinnostamasta. Sitten kun olisi pitänyt oikeasti ruveta kyllä. Niin kuin jotakin tekemähän ja soittamahan tuplabasarilla. Niin, se itse asiassa jäi siihen. Okay. Se jäi siihen. Ja ei mitään. Sitten isäntä osti sitä aika läheltä. Se osti sellainen 242 Volvo. Ah, mikä timantti. Se olisi ollut varmaan niin kuin tänä päivänä. Se olisi ollut aivan täydellinen laite kaikkeen muuhun kuin siihen, minkä se silloin meni. Okei. Siinä oli kaikki siviiliosat kiinni. Se oli yksi mätäreikä. Joo. Kokonainen 242 Volvo. Ei mitään sillä. Sitten siihen pellolle laskemahan. Ja ensiksi sitä kierrettiin sitä peltua. Sitten sinne laitettiin pian aurauskepit. Mutta kun aurauskepit ajettiin kumohon, niin sitten naapurin mies jätti paalia. Sinne niitä paalia päin ei sitten viittynyt enää niin ajaa. Joo. Niin niitä sitten kierrettiin siinä. Ja sitten meni taas vuosi eteenpäin, niin sitä löydettiin jostakin joku piikkipyörät. Joo. Ja sitten sillä Volvolla ekaa kertaa jäälle. Taas vuosia jättiin sillä vakio Volvolla ja sitten tuli viritetty moottori. Lonkalta 160 heppaa. Oho. Moottorilta. Mm. Ja sehän oli hurja laite. Se oli tosi hurja laite. Ja no sillä sitten taas pari vuotta siinä. Ja sitten taisi olla jo niin että sai jokkiksen aloittaa. Ja joo. Siitä sitten ekat kisat ja Karvialla. Joo. Sieltä se niinku lähti. Ja nuorten luokassa silloin, eikö sä heti ensimmäisenä kesänä ajanut aika paljon? Ei, ensimmäisenä kesänä ajettiin ne molemmat Karvian kisat ja Kauhajoki. Justi. 14 kesällä. Joo. Ja sitten vasta 15 vuonna oli niinku täysvuosi. Justi. Ja silloin sitten vedettiin vähän enemmän. Silloin oli niinku yrkkä päällä. Tuliko sulle silloin, mä muistin, että sä ajoit aika paljon erilaisilla vehkeillä, kardaanilla, Fiatilla, siis vähän niin kuin kaikilla ristiin. Kaikilla, mitä nyt vain oli. Joo. Oli, että kardaanilla siihen aikaan niin kuin eniten 15 vuonna, että 14 vuonna ne pari kisaa. Muiden autoilla? Niistä oli niin kuin osa, voin melkein sanoa, että puoliksi, että ne puolet oli omia ja puolet sitten paikallisten. Joo, Salonmikon autoa ja niin, ja sitten näitä Hirvilammiin. Hirvilammiin, justi. Näitten autolla, että oli monen mallista Volvoa ja Fiatia, mutta kuplalla en ikinä silloinkaan ajanut. Että niin, olikin muuten joo, sä et ole ajanut paljon Volsulla. En. Vasta sitten 19 vuonna ajoin ekan kerran Volsulla. Ei, 16 vuonna, mutta se kisa meni sitten niin mönkähä, että ei sitä voi sanoa ajanut. Joo. 19 vuonna ja Karstulas ja TC perässä. 19 vuonna kuplakuhumuus. Okei. Okay. Kammio golfi perässä. Okei. Okay. Ja sitten tuli vasta myöhemmin tämä Karstulan 19. Ei. Tai 20. 20, joo. Niin on. Niin. Sillä lailla. Mutta mennään vielä siihen nuorten luokan aikaan. Eli hyvin paljon kans niin kun ajelit niin, että
muiden vehkeillä, eli yleisen luokan kuljettajien joo. vehkeillä. Ja tota, mitenkä, niin kun, mitenkä, kuinka äkkiä rupesi tulemaan nuorten luokassa menestystä? No 15 vuoden syksyllä sain niin kuin ensimmäisen A-finaalipaikan. Sitten kun oli periaatteessa ajettu no 14 vuonna ne pari kisaa, ja sitten 15 vuosi kokonansa kierretty kaikki mahdolliset. Jotta mä muistan, oliko se noin 26 kisaa sitten 15 vuonna. Niin siellä syksyn Lapualla tuli sitten ensimmäinen A-finaalipaikka. Ja tuota niin, niin muistaakseni. Eiku joo, syksyllä 15 vuonna. Ja sitten että se lähti niin kuin vähän vasta onnistumaan sitten niin kuin 16 vuoden alus. Joo. Alus se homma, että siitä se sitten joku viisas joskus sanookin, että kun ensimmäisen pyttyyn se saa, niin siitä se sitten lähtee. Tuo on niin kuin hyvin sanottu. Hanata auki joo, sitten. Se on niin kuin, niin. Näin se kyllä menee, joo. Niin, niin. Kuinka sitten tuota, koska ensimmäinen voitto? Se tuli sitten 17 vuonna nuorten luokassa ja kotikisas. Jalasjärvellä. Niin. Se oli kyllä hieno homma. Ajoitko omalla autolla vai? Joo, omalla. Lehtola Tuomaksen kanssa ajettiin silloin. Aa, silloin tällä meidän Viatilla. Että eihän se ollut tämä auto, mikä on, millä Koskiniemikin on ajanut. Ei ollut se, mutta se oli se moottori. Oli se, oliko se se sama auto, mikä oli Jalasjärven SM-kisossa? Joo. Oli. Joo. Ja se oli se kansi, millä me ajettiin sitten Karstulassa. Niin muuten oli, joo. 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 Se on kato hauska näitä jokkisvehkeitä niin kuin muistella, kun tuntuu, että ne vähän niin kuin pyörii näissä niin kuin piiripieni pyörii, että menee koko ajan toiselta toiselle ja sitten yhtäkkiä joku toinen on ajanut jollakin toisella kannella siellä ja niin kuin tiedän, siis joo. 6 vuotta sitten, niin se on kyllä. aina hauska. Niin kuin. Ja tota, eikö sulla aina ollut vähän sellaisia niin kuin nöyriä palvelijoita niin sun autot, että sulla on ollut se yksi just nimellä Koskiniemi jo, niin se oli sulla tosi monta vuotta silloin. Oli joo, se tuli 17 vuonna ja se lähti tontilta vasta silloin 21 syksyllä. Okei. Okay. Ne on aika kauan yleensä pyörinyt siinä sitten, että niillä on ajettu ja sitten erinäisiä osia lainattu pariksi vuodeksi taas ja sitten on taas, että hei, että tuohan on tuolla, että otetaan se. Ja se yksikin Volvo, mikä mulla oli, niin meillä oli niinku, periaatteessa me nähtiin sen auton kanssa joka vuosi. Joo. 6 vuoden ajan. Se kävi niinku meidän pihassa. Okay. Voi olla, että se oli välillä sen 1,5 vuotta kerrallaansa, mutta niinku. Mä ostin, kun mä nyt sen niinku 4 kertaa takaisin. Ja sitten se oli hauska, kun se pyörii aina niillä samoilla henkilöillä. Se meni multa kaupan, näin, ja mä ostin sen sitten siltä. Sitten se tyyppi osti sen taas multa, ja se meni seuraavalle, ja sitten ne kilpaili sitä taas keskenänsä. Niin, niin. Oliko hyvä auto? Mahtoo olla jonkunmoinen, kun jos sä kertonut kauppaa. Sellainen aivan hyvä kyläkisa Volvo. Joo, pito, kyllä. Sä puhut aina pito Volvosta. Joo, se oli kyllä. Se. Joo, joo. Okei. Okay. Olisinkohan ajanut 9 kisaa sillä autolla tai jotakin. Aika hyvin kyllä, joo. Ja tää oli jo yleisen luokan puolella. Joo, ja joo. Sitten oli se nuoriskin jo 16 vuonna ekan kerran. Niin, niin. Silloin jo nähty sen kanssa. Tota, minkälaisia havaintoja sitten siitä, kun sä siirryit tuolta nuorten luokan puolelta niin kuin yleiseen luokkaan? No kyllähän siinä niin kuin mukamas tuli jo nuorten luokan sitten loppua kohden ajettuakin hyvin, mutta ei mitään siinä sitten 18 vuonna kuplaa kuhumuihin ja tuota alkuerähän ja kolmos sijalla sitten sinne niin, kuin niin sanottuun kokemaan alalenkkiin ja tuota vähän niin kuin nuorten luokaskin. Ja sitten sieltä lähden ylähäppään ja sieltähän lykkäs molemmin puolin niin kuin väkiä ohitte. Me siinä vähän niin kuin, että mitä täällä tapahtuu. Jotta, eikö täällä niin kuin kärsikään nostella. Ja. Että mikä homma. Ja no sitten kyllä se sitten niin kuin siitä lähti, mutta se on niin kuin nuorten luokas, sä melkein kerkiät, kun sä oot siellä parhaassa päässä, niin se melkein kerkiä pyörähtää ja lähtiä vielä liikkeelle. Okei. Niin, niin se voi silti voittaa sen finaali. Joo. Mutta ei joo, se, joo. Se ei enää onnistu sitten kyllä. Se on kumminkin niinku yöllä ja päivällä ero. No joo, on se aika lailla, että ne niinku ajaa tasaisesti lujempaa siinä yleisessä. Että ja lähempänä ja tällä lailla. Tällä lailla. Että itsellä oli justiin niinku siinä yleisen luokan puolella, kun on sellainen tilanne, että sulla oli tosi tasainen viiatti. On 2 tosi tasaista viiattia ja ajaa niinku kilpaa, niin nuorten luokassa yleensä se, niinku, jos sä olit siinä kakkosena, tai ajatellaan, että sä oot kolmantena ja se oli seuraava oli sitten siinä edes, niin tosi usein tuli, että joo, että pidetään vähän väliä siihen toiseen. Niin yleisluokan puolella onhan yleensä ihan
siinä toisen perseessä kiinni. Joo. Ja koko ajan niin kuin haastetaan sitä, joo, kyllä, sitä toista. Vaikka siinä menisi niin kuin kaikki kolme jatkoa. Niin kuin, että se on kumminkin koko ajan siinä yleisluokassa, se, että koko ajan jotain kilpaa silti. On. Ja nuorten luokassa oli hyvin paljon sitä, että tota niin, niin ykkönen, kakkonen ja kolmonen meni aivan omaa juttua ja tota niin, siis piti ne, niin, kun ne oli mennä jatkoon. Kyllä, kyllä, totta kai. Ja tuota niin, kyllä yleis, tai siis niin kuin, sitten yleensä oli niin kuin kovin taisto oli niin kuin kolmosen ja nelosen välillä. Niin tuntuu, että se on niin kuin yleisessä luokassa, kaikki ajaa koko ajan niin kuin niin kovaa kilpaa, että intensiivisempää. Niin, se on intensiivisempää se homma. Se on niin, ja sitten jos teet jonkun ajovirheen, niin yleensä tulee aina joku ohittaa. Niinku. Ne kyttää sitä sun virhettä siinä. Niin. Sitä vaan, ne onkin lähellä vähän hökkää siinä koko ajan. Kyllä. Kyllä. Silloin muista just niin kuin, mä ajoin mun viimeisen nuorten luokan kisan, ja en muista kenen tota niin, autolla ajoin. Ei, kun mä ajoin tuon Panasen Markuksen Ritmolaasella, ja sen kanssa sitten juteltiin, että joo, että tota niin, niin se on nyt seuraavaksi sitten Paulille yleistä luokkaa, ja mä ajattelin, että nyt on nuorten luokka ajettu, ja se sitten Markuksen sakki siinä sanoo, että joo, että se on sitten ihan eri hommaa, kun tuota ruvetaan yleisen luokan puolella ajamaan, mutta sitten kun yleisen luokassa rupeaa pärjäämään, niin sitten se tuntuu erityisen hyvälle, koska se on niin paljon kovempi taso kuin nuorten luokassa. Joo, kyllä. Koska kumminkin nuorten luokassa, jos sulla on hyvä auto ja sä vähänkin osaat sillä ajaa, niin luultavasti se on avinaalis. Aivan, joo. Jos se on lähtevä auto vaan. Tietenkin nyt tuuria pitää olla ja näin, mutta siis periaatteessa. On. Sä pääsit sitten, koska sä yleisessä luokassa sitten ruvasit pärjäämään siinä? Kun se sinne no, 18 vuonna tuli joku pytty jostakin tuupparien, niin kuin A-finaalista. Joo. Joku 1-2 ehkä. Mutta sitten se niinku lähti sitä rullaamaan, kun hoksasi se homman, että täällä niinku vain pitää nyt laskia. Ei auta. Joo, ei auta, nyt on pakko. Että turhan sinne kisoihin lähti, ja se ei niinku vain laske menemään. Että se oli niinku ero siihen nuorten luokkaan. Joo, joo. Mitenkäs sitten, mihin vaiheessa sulla tuli sitä, että sä sait kisosta auton, ja sä rupesit huomaamaan niitä juttuja, että sitä on ehkä joku autoa tehty niin, että tämä nyt ei valtavan niin kuin kilpailukykyinen ole. Että koska, mihin vaiheessa pääsit niin kuin kartalle siitä, että kuinka tuollaisen Fiatin alusta pitää tehdä? No kun tulin ajettua niin monilla autoilla ja sitten mä aina niin kuin kattelin, kun mähän olin niin kuin 15 vuoden talvesta koko 16 vuoden, niin kuin ihan 16 vuoden vaihteeseen asti, niin mä olin niin kuin siellä paikallisten harrastajien tallilla niin kuin en mä nyt voi sanoa, että mä olin niin kuin töissä, mutta mä sain palkaksi siitä sen, jotta mä saan laitella niitä autoja. Joo. Niin mä sen 1,5 vuoden ajan laittelin niitä autoja sitten siellä, että niillä sai ajaa. Niin kuin aivan joka päivä menin aamulla 8:00 ja lähdin illalla 6:00. Okay. Niin siellä sitten tuli niin katteltua niitä, että kyllä näille niin kuin voisi jotakin muutakin tehdä, kuin vaan aina hitsata takaisin se revennehen kolmiovarren tai mitä nyt, niin kuin, jotta niitä voisi vähän koittaa korjatakin. Joo. Ja niin parantaa ja kehittää. Niin, ja sitten kun niillä ajoin niin monenlaisilla autoilla, niin mä ajattelin, että, no, että se ei nyt ainakaan mun ajotyyliin sovi se, että jos se on sellainen huono se auto, niin, niin kuin ajaa, että se hyppii tai tekee jotakin näin. Ja sitten vielä nuorten luokas, kun niin Lehtolan Tuomaksen kanssa ruvettiin ajamahan, niin sitten se vasta niin kuin avasi silmät, että ai niin, että näitä voisi vähän katsellakin näitä autoja. Joo. Lähdettiin Tuomaksen kanssa ekahan kisahan, niin sinne mun autossa, niin me mentiin kauppahan, niin me ostettiin pohjallintikummi, kun oli lentänyt pellolle. Me ostettiin uudet iskarit, me mitattiin edes aurauskulmat, laitettiin niin kuin jarrut, jotta ne edes melkein pelaa. Että se oli niin kuin sinne päin ainakin. Niin, joo. Niin. Kyllä siitä sitten. Onko se tie menestykseen jokkikses se, että sä itse rakennat ne autot, tutkit sen geometrian, säädät, sä tiedät, miten se auto käyttäytyy, sä oot niinku elänyt hetken aikaa sielua, rakentanut sen kanssa, sä ammut sillä niinku tyylihin Virreolle kinkku JM, ja syötät poikkinaasaa kynkälläkin A-finaalista kärkeen. No mun mielestä, se, kun sä niinku tiedät, kun sä oot kattellut niitä, sitten sä oot ajanut niillä, niin sä niinku tiedät jo vähän kattua, että no tämä varmahan tekee jo näin tämä auto, kun tämä on niinku, vaikuttaa tältä, että sä niinku vähän tiedät, että mitä se tekee, mutta sitten jos on nyt joku tuo auton pihahan, ja sä lähdet ajamahankin sillä ilman, että sä oot käynyt metriäkään sillä testaamassa, niin
Se on melkein 100 varmaa, että se näyttää se alkuerä siltä, että sä et ole ikinä ajanutkaan autolla. Hei, kuulostaa tutulta. Niin, mutta niin kuin, näin. Niin se menee, sitten kun sä oot käynyt edes sillä tiehaarassa sillä ajamassa, niin se niin kuin auttaa vähän siihen, että mitä siellä niin kuin tapahtuu. Joskus riftingissä, tässä heitän tähän väliin, niin jos tapahtuu joku kolari meillä siinä, ja sä meet sinne seuraavaan lähtöön, sä palaamatta niin kuin lähtöruudun kautta, että sä käy varikolla tsekkaamassa pyöränkulmia, niin me ollaan joskus tehty niin, että me ajetaan sitä autua siellä, kun joku ihmettelee sitä, että kun riftingissä purnisboksissa pyörähdellähän sillä lailla, kun niin kuin käännetään, niin me ajetaan siinä, treenataan sitä autoa ja testataan, onko kaikki ok. Sun pitää tietää siinä purnisboksissa, kuinka se vetää penkkiin, että onko vetopito ja kaikki 100% täydellistä. Ettei tule ensimmäisessä kurvissa yllätyksiä, kun sinne lasketaan kuitenkin samaa vauhtia. Ja siinä, jos sun nopeus muuttuu, että se ei vedäkään enää niin kuin ihan 100 tasan sitä samaa, niin sehän käytännössä on sama kuin ajaa niin kuin 5 km tunnissa lujempaa johonkin mutkahan, mihin sä oot hieronnut jo betonin, niin kuin, että sinne ei enää voi tulla kovempaa, niin sä oot seuraavaksi seinässä. Se on niin, kuin niin pienestä kiinni siinä kanssa. Sehän siinä niin kuin testaat, että no vähän on niin kuin näin ja näin. Sitten se on omasta päästä kiinni, että tyynnäkö silti yhtä lujaa sinne ensimmäiseen. Mutta yleensä se kostaa sulle sen, se niinku kuittaa sen saman tien. Ei sinne voi se lujempaa tulla, jos se kertaa kestää ajaa sinne. Ei, ja siis sehän on sama tuosta, jos sä ajat johonkin lähdössä, niin että saat etupäähän osumaan. Joo. Ja sitten sä vähän oot siinä, että pitäisiköhän nuo etupyörän kulmat kattua. Sitten sä oot, no ei kai sinne mitään tullut. Sitten sä lähdet laskemaan sinne märkähän ekahan kurvimiin, on vähän kuraa. Ja sulla auraa etupyörä 2 senttiä. Sä käännet ratin, niin ei varmahan käänny. Niin. Tää on ihan samaan asiaan tullaan. Tai sitten, että sä käyt sulla on se auto siinä sun kotona ja sä katsot rullamitalla etupäästä, että ok, etupää harittaa 2 milliä ja että homma ok, että mennään vaan kisoihin silloin suoraan. Kyllä, kyllä. Niin, et sä oikeesti tiedä, toimiiko se sun etupää, vaikka sulla on se haritus oikein, vaan sen takia riftingissä tai niin kuin jokkiksessa se purnisboksi ehkä korvataan sillä, että se auto vedetään kärryille ja käydään sillä muutama rinkä jäämässä haaruksessa. Kyllä, kyllä. Mihin, kyllä, kyllä. Joo. Että siihen valmistautumiseen on tosi tärkeää, että se käydään se auto oikeasti testaamassa, ettei vaan oleta, että no joo, että silmämääräisesti kaikki on niin kuin ok. Joo, ja tämä oli niin kuin tämä vertauskuva riftingissä nimenomaan silloin, kun sä meet niin kuin, oot ajat pari ajotilanteessa, ja sä oot ollut vaikka liidis ensin tai chaseis ensimmäisenä, ja sä pökkäät sen johonkin näin, niin sieltä kun ei voi, sä voit ottaa 5 minuuttisen, joo, mutta sit sä arvioit sen tilannetta, että käytätkö sen sun 5 minuuttisen, mitä rajallinen määrä käytettävissä, niin käytätkö sen silloin siinä kohtaa sen 5 minuuttisen, vai ajatko sitä autoa niin kuin tietää, että sä voit käyttää sen myöhemmin, sun pitää säästää se, että sä voi niin kuin käydä hupina sillä pyörimässä siellä, mutta tavallaan se, että jos mekin säädetään joku auto jossain, niin jokaisen säädön tai jokaisen pyörän kulmien jälkeen me mennään kanssa meidän paikalliseen haarukseen, eli pesämäelle testaamaan se auto. Se on niitä, kun yksi rinki ajaa se, koska se loput on, niin kuin, jos sä tiedät, että se toimii, niin kaikki mitä sä sen jälkeen on, niin se on niin kuin tyhjille vetelis siinä, että ei siinä ole niin kuin mitään hyödytä, mutta siinä tulee heti se tuntuu, että joo, kaikki on homma ok. Joskus mullekin joku sanonut, että eikö se ole ollenkaan varapyöriä mukaan, mutta sitten mä tarvitsen. Yksi veto, tuut pois, ajat auton kärryä, sanoo, että no en mä kerin myös. Mä kerkisin autossa pihalle, että mä tulin kattoon, no hyvä kun tulit, joo homma, jees. Että ei sun kautta enää, kun se on tuttuja vehkeitä, niin käydä niitä hinkkaamassa turhaa, niin se on niin turhaa vetämistä. Se yksikin kurvi riittää, niin sä tiedät, että ei muuta vetoja. Niin. Se on siinä näin. Kyllä. Kuinka sitten, eikö sä jäänyt niinku Lehtolan Tuomaksen autolla, sä ajot vielä niinku nuorten luokkaakin Tuomaksen kanssa, eikö? Joo, nuorten luokassa. Joo, kyllä. Kuinka sä Tuomakseen ja Lehtolan sakki on tutustunut? No siinä se lähti nyt siitä, että joskus hyvinkään liikas. Mä vain kiertelin autoja 15 vuonna siinä näin ja menin vain, niin kuin, kun en mä nyt tiennyt sillä lailla mistään mitään, niin mä vaan menin, että tuossa on nyt rivijoukkueita ja kävelin niin kuin joka auton läpi. En mä edes niin kuin kattonut, kenenkään autoja ne oli. Enkä nyt tietänytkään mitään. Mä kävelin vain näin, että joo, täällä oli TC, täällä on TC, täällä on TC. Kattelin vain ja vähän sitten siinä, että mukamassa tiedänkin jotakin. Sitten sattumalta menin siinä sellaisten sinivalkoisten autojen varikkoteltalle ja kattelin niitä siinä. Ja sitten tuli se yksi auto, minkä pellin alle mä kattoon. Mä melkein kerkisin laittaa pään näin sinne takapellille, niin kuuluu jo sieltä auton etupäästä, että mitä sä siellä vahtaat, meni pois sieltä. Ja kuka siellä oli köpi. Joo. Ja niin. No ei mitään, siitä sitten mentiin se pari vuotta eteenpäin. Ja sitten isäntä meni tuohon Kauhajoelle kuorma-autoremonttiin. Ja Tuomas oli sen sitten siellä pongannut, että sillä ei ollut autoa, että jos niinku
mun kanssa laittelisi meidän autoja, jos se saisi niinku ajaa yleisen, kun isäntä ei nyt sitten paljon ajanut sitä yleistä luokkaa meidän autolla, niin siitä sitten. Lähti yhteistyö käyntiin. Niin. Kuinka sitten sun isäkin on kumminkin ajanut pappaluokas ja näin, niin koska sun isä ajoi ensimmäisen kisa? Se ajoi sillä Karvias. Silloin niin kuin aloitettiin ihan se 14 vuonna. Justiin, aloititteko te teidän jokkisuuran vähän niin kuin samoihin, että oliko se vähän niin kuin isäpoika juttu silloin, että ruvethan ajamaan? On ja on vieläkin. Se on kyllä hieno homma, täytyy kyllä ottamustaa päästä siitä. Joo. Niin. Ja sun isä on niin kuin kyllä niin kuin aika sillä lailla, se on tosi kiinnostunut kyllä sitä hommasta. Mä oon huomannut, kun ollaan teillä niin pyöritty, niin se heti tulee kyllä katsomaan, että mitä speedihana täällä tapahtuu. Joo, kyllä se on. Ja pääsi on nyt sitten vielä sinne pappaluokkahan ajamahan, kun se oli se pari vuotta oli niinku hiljaista. Tai se yksi vuosi itse asiassa oli niinku hiljaista, että se ei päässyt pappoihin ja mä menin jo niinku yleiseen. Joo. Niin. Mutta nyt on sitten asia eri. Joo. Asia eri, että Ja sehän on kyllä hieno jokkiksessa, kun se pystyy olla niin kuin koko perheen harrastus, koska on niin kuin niin useita niitä luokkia. Tietenkin nythän siihen on tullut vähän sellaisia, että ei välttämättä samana päivän aikana pysty ajaa niin kuin niissä kaikissa luokissa. Että esimerkiksi papat ja naiset ja nuoret ajaa vaikka limittäin, niin sitten ei pysty ajaa samalla autolla. Että se on niin kuin niissä tilanteissa vähän hankala, mutta muuten se on kyllä hyvä, että pystyy ajaa niin kuin sillä samalla autolla useammassa luokassa, että sä voit vetää periaatteessa sun koko perheen sinne, ja jos ollaan vaikka jonnekin isommassa kisassa, että ajaa vielä papat ja naiset ja nuoret, niin ajaa eriksensä, niin jokkis on kyllä siitä hienoa, että se voi olla koko perheen harrastus niin kuin silloin. Joo, sehän nyt olisi niin sanotusti paremmissa kyläkisoissa. Se vähän tietysti pienemmiskin, niin se nyt vähän jarruttaa sitä hommaa, kun kuljettajia olisi kyllä, mitä voisi niin kuin ottaa ajamahan autolla, ja varmahan autokin pelaas, mutta kun ei ole tosiaan, kun se ajatte sillä, että ajaa joko minä ja pappaluokan kuski, tai sitten niin kuin minä tai nuorten tai naisten luokan kuski. Joo. Niin se nyt vähän sitä niin kuin jarruttaa sitä hommaa, mutta kyllä näinkin on nyt sitten pärjätty. Mutta mun mielestä oli paremmin silloin, kun se oli niin kuin kaikki vielä vapaana, että oli kaikki erikseen. Eikö sun isä, se Puolangalla oli mun mielestä kärikolmikoski? Joo, kakkonen oli pappaluokka. Joo. Joo. Että se on kyllä vetomiehen. Se päästää, kun se vain saa sen vaihteen sitten päälle. Niin. Joo. Niin. Ihan kiitettävästi. Kyllä. Kuinka sitten, koska oli ensimmäinen sun yleisen luokan voitto? Olisikohan se nyt sitten ollut sillä Karvias nimenomaan sillä? Taas Karvias. Onko se sun? Se on sun paikka. Se on lähtenyt sieltä se homma liikkeelle. Se sitten varmaan joskus loppuukin sinne. Onko kyseessä sun lempirata? Se on niinku. Mä oon nähnyt jonkun videon, mihin on niinku soitto päällä. Pauli laittoi mulle, että tämä ukko on Topi tästä näin, kun ei tiedetty, mä en tiennyt mitään näin. Niin mä katsoin, että siinä on niinku pikkusen eri möhinä päällä siinä vedossa. Annot niin sanotusti tulla sieltä. Joo, kyllä se on niinku näistä pienemmistä, nyt voi verrata mihinkään Murtoharjun ratahan, mutta niinku näistä pienemmistä radoista, niin se on niinku paikka. Joo. Se on paikka. Että Mikä siitä tekee sen paikan? En mä tiedä, kai se on sitten, että mä oon niinku. Mähän on ajanut joka kisan, paitsi yhdet Karvia päivät siellä tällä mun jokkisuralla, että kaikki kisat, mihinkä on vain saanut osallistuttua jollakin, ja kaikki luokat. Mutta yhdet Karvia päivät on jäänyt välistä, ja se kyllä vähän vieläkin. Joo. Mutta siellä sulla on tullut niinku ensimmäinen voitto yleisöstä. Okei. Minä vuonna? Se 2-1. Tai 20. Mikä se nyt oli sillä? Justiin sillä teidän härmän autolla. Oliko se kaksi? Kulli Fiatilla. Kääntymättömällä. Joo, ja se oli vielä niin hauskaa. Kok Fiat. Me lähdettiin sinne kisoihin, niin siinä oli vähän jotakin ongelmaa sen moottorin kanssa. Oliko se jotenkin puristus? Joo, siellä oli oma mäntäkoloppi vähän liikaa sitten puristusta. 19 kiloa starttipaine. Joo, että sitten justiin sille polttoaineille, mitä Koskiniemi ruukaa käyttää, niin silloin se oli ihan otei. Joo, sillä olisi varmahan niin pelannut pois tiehensä. Isolla suuttimilla. Kaksi puolikkahilla pääsuuttimilla. Joo. Niin. Siinä sitten, ja se oli perjantai-ilta, mä olin purkannut sen auton moottorin. Mä vähän voivottelin sitten siinä APC:llä, että mitähän nyt tekisi, pitäisi pikkuisen mäntiä pudottaa.
Joo. Pari kymppiä ottaa, joo, kyllä, ottaa pois. Ja kello oli 2 siinä päivällä ja syötiin ABC:llä. Siinä sitten tälle, minkä työnä nyt sitten nykyään saa moottoriakin tehdä, Harju Seppäsen Tomi, niin sille sitten sitä voivotteli. Ja no mä sille sanoin, että no mä menen kotiin ja mä katson vähän, että mitä sitä rupeaa. No kello oli 4, niin mä sitten lähdin sinne Tomin työhön. Että mä nyt koitan sorvaalle, ja siis oli perjantai päivä ja lauantaina oli se kisa. Mm-hmm. Olin ilmoittautunut varoksi sillä autolla sinne. Mm-hmm. Ja se ei mitään, että mäntiä sorvaamahan ja männät saatiin sorvattua. Ja kello 6 siinä sitten laittelin männän tappia takaisin. Kasa olin näin veiviihin. Mä ajattelin, että vähän onko paljon nyt kyllä kelloa. Ja mä sitten Kanervalan kanssa soittelin siinä, että mennään niin kuin töihin sinne Karviahan lippupisteelle tai johonkin. Että mennään pelipaikoille kumminkin, mutta ei mennä ajamaan. Joo. Ja sitten sitä meni, kello oli jo 8, ja mä menin sitten kotiin niiden mäntien kanssa, että mitä mä näille teen. Niin mä ajattelin, no mä rupean kasaamaan tämän moottoria. Ja sitten kello oli 10, vääntelin kantta kiinni, kello oli 12, niin vähän on moottoria jo perähän, mutta sitä autostahan puuttuu ihan kaikki. Mm. Kello oli 3 yöllä, niin laittelin vöitä kiinni sinne. Ja ei mitään. Sitten siinä olit vähän, että huomenna katsomaan kisoja. Että... joo, olin, mä laittelin vöitä kiinni, mä ajattelin, Kanervalan kanssa oli sovittu jo, että ottaa pyhä päälle, että mennään vain niinku kattelemaan sinne. Vähän, ja ei mitään, sitä aamulla oli sovittu, että siinä 6:30 aikoin siihen meidän mäelle. Ja sitten Kanervala kurvaa pihahan siihen ja mä sitten sitä autua, niin laittelen sen askaariverkkoa. Ja vähän niinku tuulilasitarraa siinä, niin sitten Kanervala, että mitä sä teet? Sitten mä ajattelin, mennään sen Karvia. Ja sitten se, että niin, no mennäänkö me? Mm. Mä ajattelin, mennään, että pitää tämä auto laittaa kärryyn ensiksi. Niin, sä olit unohtanut sen, että sun ei pitänyt ajaa siellä. Niin, mä vähän niin kuin siinä sitten... johonkin kohtaa, niin, laitelle, sit vähän niin kuin unohtuu niin, se niin asia. Sitten vähän niin kuin Kanervala, sitten se vähän niin kuin suuttuu mulle siinä, että joo, että sä sanot mulle, että mennään lippupisteen. Mä en ymmärrän kyllä tähän. Sä sanot mulle, että mennään lippupisteen, ja mulla on nyt pyhä päällä, ja nyt pitääkin lähteä huoltoon. Niin. Aikamoinen tarina kyllä tuo. Miten se kisapäivä sitä eteni? No ei, siinä sitten pelit sinne ja katsastettiin, ja sitten mä kotona kääntelin sytkää siitä, kun sehän oli nyt sitten niillä pudotetulla männillä, niin se oli, mä olin käynyt penkissä. Mm. Mutta no se... nythän siellä oli kaikki muuttunut, kun kyllä. Mä oon 30 pudottanut männä. Oli kirjoittanut silloin sinne penkkikuittiin, että ihan ote ei, mutta rapistaa. Niin kuin. Joo, ja sytkä piti olla niin kuin tosi alhaalla. Ja... No mä sitten kotona kääntelin sinne silloin 3 yöllä sytkää siinä, että se on varmahan tuossa. Sitten mä ajattelin, ei se kyllä oo tuossa sitä pähä vielä, niin sitten se on 3-2. Ja mentiin kisapaikalle ja sitten siinä jäin sytkälampu joltakin ja kiinni ja 3-2. Oho. Mennähän tällä sitten. Ja... No ja mitä sitten paikalliset voitti siinä niin kuin nuorten ja naisten luokan. Mm. Niin menin sinne sitten semihin, ei kun A-finaaliin, niin sitten Kanervala tuumasi mulle, että no joo, että kun nämä paikalliset nyt voitti nämä muut luokat, niin et sä nyt voi enää ainakaan hävitä. Joo. Niin. Siinä sitten erinäisten tapahtumien kautta pääsin ekas kurvis kärkehen ja siitä maali. Oho, ja valistuu. Erinäisten tapahtumien niin. Jälkeen. Mitä sä tällä tarkoitat? Ei, siis se jäin sitten vähän hännille siinä, mutta tälläkin kertaa se, että sillä autolla jää vähän sinne takavasemmalle, niin sieltä saa sitten, kun kärki toheloottoon, niin sai sitten niinku kyllä. Suikata vain. Että... Vilikku päälle ja ohitte oikealta. Niin. Ja oliko tämä siis semifinaali vai A-finaali? A-finaali. Sillä tuli sitten ensimmäinen yleisöluokan voitto. Niin. Ja olihan se niinku aivan siisti homma, että tuossa niinku vähän jo luovuttaneena siinä perjantaina, että no mikähän tässä nyt olisi homman nimi, että pitäisikö laitella. Ja sitten vähän niinku, että no voisihan sitä nyt sitten että kattua, että kuinka se sitä valmistuu. Ja kyllä se sitten rupesi valmistumaan. Kyllä se voitto tulee joskus noin. Tuo on niinku siinä on voittamisen anatomia on tuo, että sä niinku lähdet sillä, että sulla ei ole niinku periaatteessa sulla ei ole mitään tavoitteita siihen. Mm. Mutta sä oot valmis antaa kuitenkin kaikkes, kun sä koko yön oot tehnyt siinä, että sulla vähän on nälkä päällä. Ja arvaan, kun sä nälkä päällä eikä mitään hävittävää, kun sä ton yön jälkeen painat sinne kisapaikalle. Että nyt katsotaan sitten, että soitellaanko vai eikö soitella. Mm. Niin kyllähän sä saa aika rauhassa sitten antaa mennä. On se paineeton vetotulo siitä. Mitä hävittävää sun A-finaalissa olisi ollut siellä? Ei yhtään mitään. Sen kannattaa paljon kuin juosta. Kattele, kun tulla maaliin. Että no niin, näin sitä voitetaan. Ja kyllä se varmaan tuntuukin sen kisan jälkeen siltä, että tässä nyt tulikin voijettua tämä kisa. Joo. Sitten, kun painat kumminkin niin paljon yöllä konetta kasahan ja konetta perähän. Ja... Niin ja se oli vielä niin hauskaa, että noita kaveria sitten siinä hallilla, niin
ne niin kuin johonkin kohtaan ne lisääntyy sitä illan mittaa siihen. Ne tuli siinä 8 aikoihin vähän niillä reppukopterilla siihen. Joo. Sitten ne siinä 10-11 aikoihin ne vähän kaikkos. Sitten niitä tuli sen 12 aikoihin, sitä autoa rupesi lähtemään käyntiin siinä, niin sitten ne taas tuli siihen. Joo. Ja sitten ne viimeiset sissit lähti sitten vasta, kun se kello löi 3. Joo. Niin, että kyllä niin kuin apuja on aina saanut tuo homma. Minkälainen porukka sulla yleensä on ollut noissa kisoissa niin kuin ympärillä? No silloin nuorten luokassa, siinä oli näitä paikallisia hahmoja aika paljonkin, että minkä kanssa niin kuin isolla porukalla touhutaan. Vieläkin on iso porukka, mutta se on vähän vaihtunut sitten, kun on kuviot vähän muuttunut ja joillakin harrastusinto hiipunut ja sun muuta, mutta tuota, nyt on sitten tuota paikallista vieläkin, niin kuin aina mennään periaatteessa remmillä, jos vain mennään niin kuin samahan kisahan koko porukalla, niin Kangasniemen porukka ja Harju Seppäsen porukka ja periaatteessa on kaikki touhuaakin melkeinpä sillä samalla tontilla, että niin kuin korihommat tehdään, mutta sitten kun tämä Harju Seppänen nosti moottorivehkeet, niin niillä on sitten saanut harjoitella siinä. Joo. Aivan pysty mettästä, mutta tänä vuonna on jo ajettu itse korjatulla kansilla ja systeemillä. Eli teillä on niin kuin vähän sellainen omanlainen sellainen heimo siinä teidän kyläyhteisössä, missä on paljon harrastajia ja kaikki auttaa niin kuin toisia, niin se on kyllä siisti ja tota, se on hieno nähdä kyllä näissä niin kuin, tässä lajissa justiin, että on paljon niitä, että on omalta kylältä tuota porukkaa ja ne auttaa sitten toisiaan. Tietenkin se voi olla vähän niin kuin eri tiimiä, se on ihan selvä juttu, mutta tota niin kumminkin niin, että on sellainen klaani, mikä puhaltaa yhteen hiileen ja joiden kanssa voi mennä sitten niihin kisoihin ja olla siellä porukas. Ja aina jos on joku tällainen männän sorvaushomma ja itsellä ei ole sorvia, niin tosi usein löytyy apu sitten. Että. Joo, kyllä siinä on sorviapu ja kaikki muukin koneistusapu on kyllä tullut sieltä, että se on niin kuin auttanut eteenpäin. Eteenpäin siinä olette saaneet itsekin opetella näitä hommia. Kyllä. Ja ettekö te olisi sitten vähän niin kuin noita vaihdelaatikkoja, noitakin ruvennut korjaamaan? No vähän siinä, kaikkia vähän siinä opeteltu. Ja ei siinä nyt täysiä katastrofiakaan tullut, että niillä on nyt ajettukin niillä vaihdelaatikoilla jo, että pikkuhiljaa. Opetellaan, kun kukaan ei periaatteessa tiedä mistään mitään, niin se on niin kuin, että siinä saa kaikki katsella sitä vähän näin, että jaa, mä en osaa kyllä sanoa, ja sitten vähän johonkin katsomaan sitä sivulta ja seuraava menee katsomaan, että no olisikohan se nuo. Miten se ykkösen ratas sorvataan siitä akselasta? Niin. Eikö teillä tällainen ollut viimeksi? Tällainen oli. On vähän vieläkin vissiin päällänsä se homma siellä. Onko ykkösen ratas jo irti? Ykkösen ratas on saatu ja nyt on jo kolmonen kiirit. Kauanko sitä sorvattiin sitä irti? No sit on nyt pian 2 päivää siinä sorvailtu, että tuolta niin, mutta kyllä se siitä. Joo, kyllä. Oikein. Kuinka sitten, jos mennään vielä noihin kisatapahtumihin, niin mikä on ollut sellainen kisa, mihin on vastustanut niinku raakasti? Sulla oli hienosti, Juha, kirjoitettuna. Mä oon tää kysynyt sellaisen kuin jokkishistorian topit ja flopit. No, vastustuksia on ollut niinku nyt aika, niitä on niinku ollut paljon, mutta ne ei ole ollut sellaisia aivan täydellisiä katastrofia sitten kumminkaan, että on lähdetty jollakin aivan ylikylän autolla ja olisi niinku keräilyeristä mennyt hommat pilalle ja autot myyntiin. Niin, sellaista nyt ei ole ollut, mutta niin kuin hyvin lähelläkin on käyty vähän eri mittasuhteista. Että tuota, no tuo oli nyt hyvä esimerkki tämän vuoden syksyn Karvian kisat, että auto jäi sitten suojihin siinä kesän Karvian kisosta ja hyvillä fiiliksillä, että kaikki toimii ja kävi vielä testaamassakin. Ja ei muuta aamulla sinne ja no yleisen välieräs vetaripoikki. Vai oliko tuupparis? Eikö tuupparit taisi ajaa ensin siellä? Joo. Niin alkuerästä oli just itse asiassa se video, minkä mä laitoin sille Koskiniemelle, kun sä voit sen ihan pystyyn. Joo, eikös ollutkin? Todella pystyy. Joo. Niin. Ei mitään siinä sitten, että uusi vetari pesähän ja siinä vähän niin kuin, että no, että tässä on nyt vielä se yleinen jäljellä. Joo. Että ehkä se oli huono vetari. Mm-hmm. No, siviili vetoaksilla pesähän ja yleisessä alkuerä. Siinä sitten hiukan nälkiintyneenä siitä tuupparihommasta, niin hiukan ehkä ylilujaa sinne ekahan kurviin ja vähän ehkä meinasin pyörähtää. No siitä kumminkin sitten tipuun niin kuin neljänneksi vai viidenneksi. Niin pääsin sitten nousemaan sen lähdön aikana toiseksi. Ja tuota, siitä maalihin aivan ok, ettei siinä mitään, että yleisen välierät. Ja no taas vetari poikki, samalta puolelta. Välierä sitten. Niin, joo. Ja se oli se kuskinpuolen vetari, niin se oli vähän just sellainen, että ei voi olla totta. Ja tuota niin. No ei mitään, sitten sillä ajettiin vielä naisten luokka, niin taas vaihdettiin vetari sinne kuskin puolelle. Ja meni taas naisten luokassa poikki.
Sen naisten luokan se kesti. Joo, siis joo, että te vaihdoitte naisten luokkaan vetoaksilla sinne. Niin. Joo. Niin, sen se kesti, mutta sitten kun se auto jatkoo multa matkaa, niin sitten sinne tuli jo vähän niin kuin sellaiset NS-hitsatut akselit, niin se meni sitten taas kumminkin se kuskin puoli poikki Lapualla. Mm. Ja toivotaan nyt, että nyt sitten tämänhetkinen omistaja laittaa sen auton siihen malliin, että, tai edes keksisi, että mikä siinä on, että se katkoo niitä vetariin. Ja vain kuskin puolelta. Ja eli tämä kisa meni sillä lailla, että se meni tuupparissa, meni vetoaksilla poikki, niin. Ja peli selvä, lauluvuoroho, makkarajonoho, ja yleisessä luokassa sitten uudestaan se vetariongelmia, taas makkarajonoho. Joo. Ja sitten autokaupa. Niin. Paljonko siitä oli tarjouksia? 53 tai jotakin. Oi. No mutta kyllä sen voi aika isoksi flopiksi laskea. Kyllä sen voi laskea aika mutta siellä kyllä pärjättiin muissa niinku luokissa, ihan ok kumminkin, naisten luokassa. Kolmonen. Ja joo. Sitten edellisessä kisassa mä olin sillä kolmas ja sitten tuota niin Kanervalainen oli tuupparin A-finaalissa. Katollaan tässä sillä suoran päässä ja mutta oli A-finaalissa. Tuliko maito nenästä? Onko se sen normaali tilanne olla katollansa? No, onko se tottunut olemaan Kanervalainen? On. Terveiset sinne. Mutta mäkin on kyllä äijä meinaa. Mutta mä oon kyljellänsä sitten yleensä. Hyvin sanottu, joo. Joo. Niin. Ja sitten silloinkin oli niin kuin naisten luokas kolmonen, ja siitä oli silloin 68 lappua, ja se jäi suojahan. Oho, että se no niin kuin joo, vähän pelastaa sitä tilannetta. Siinä mennään vähän niin kuin topit ja flopit. Kyllä, eikö? Siinä on ollut molemmat. Joo, siinä on kummakin ollut se samalla vehkeellä. Niin. No sitten on ollut tällainenkin, että meidän piti tehdä hyvä kupla kerran kuplakuhun muuhun joskus 16 vuonna. Ja no kun ei mistään oikeastaan taas tiedetty, niin kasattiin tällä uuden mallin painelaakerilla ja kytkimen holokilla se moottori. No ei käyty testaamassa, kuinka kävi, kisapaikalle, kytkin kantaa. Ja kun ei niinku ollut tietoa, että mikä siellä nyt on, niin sinnehän tungettiin kaikkia prikkoja sinne välilaipan väliin. Ja no eihän se nyt mitään auttanut, niin sinne meni niinku puolen talven hommat sitten taas. Menikö autokauva? Meni mun muistaakseni. Ja tuota niin. Pellos on käyty pari kertaa niin sanotusti harjoittelemassa sitä ajamista. Että siellä on vähän sitä vettä aina tullut ja... Ja vasta tänä vuonna on niinku sitten tullut luotto vähän tuohon vesikelihommahankin, että kuinka sillä niinku pitäisi ajaa, että ja varsinkin lähtiä. Mutta onko sekin vähän tullut sen kautta, että ollaan oltu Mantilankylän pajas jonkun verran ja käyty testaamassa ja todettu, että tämä alusta toimii kyllä. Näin sateella, että sekin on tullut aika paljon se on vain yksinkertaisesti nälkiinnytty siihen, että kun ei osata vesikelis lähtiä eikä ajaa, niin sitten on harjoiteltu. Kyllä, näin se menee. Niin. Sillä lailla. Onko tavoitteena, voin ymmärtää, että pello on aika monella sellainen tavoite. Onko tavoite voittaa joskus pellossa? No kyllähän se nyt olisi yksi sellainen aika iso merkkipaalu, mutta tuota, toivotaan, että näinkin kävisi joskus. Sinne varmaan moni muukin lähtee tekemään samalla ajatuksella, kun lähdetään. Niin, mutta tällä hetkellä se ei kyllä näytä ollenkaan vahvalta. Siellä on sen verran käyty tuota harjoittelua tekemässä, mutta tuota, jatketaan harjoittelua. Mitäs kysymyksiä sulla oli, Juha, siellä? No kuule, mulla itse asiassa oli tässä, mä voisin lonkalta kyllä heittää tähän väliin yhden kysymyksen, mutta mä jätän sitä loppuun. Sä oot nyt päässyt SMAan liigatiimiin hyväksytty niin kuin kuljettajaksi, joo, eikö? Tällainen, että mitä tämä, tämähän on iso juttu, mä ymmärrän sen, mä oon seurannut jokkista jonkun verran ja näitä liigahommia niin kuin ollut katsomassa, ja mun mielestä ne on niin kuin, se on niin kuin jokkikseen sellaista D-mekkiä, jos voisi siellä vertauskuvaista heittää, että se on niin kuin ihan... Se on ihan eri peli, ne vähän niin kuin tuleekin ne autot sieltä viivasta, kun ne lähtee. Mä oon ollut viimeksi 2019 katsomassa Jalasjärveltä. Joo. Ja niihin panostetaan aivan älyttömän paljon ja treenataan ja käydään kellolla ajamassa niitä autoja. Ne pitää niin kuin oikeasti panostaa siihen, niin mitä tämä merkittää sulle? Ja mä voisin vielä alustaa vähän tätä, että alusta vain. Tosiaan niin sä pääsit tähän joukkueeseen, jossa ajaa justiin perällä Juha ja... Harju Antti on ajanut ja Viimannin Joni ja Kumpulan Pete on ajanut ja siis tällaista Enemmyteeseen ja Alasaaren Janne ajanut ja Lehtolaki on ajanut joskus. Elikkä puhutaan sellaista sakista, mikä on niin kuin tosi monta kertaa pokannut sen liigan kultamitalin sieltä ja joka vuosi on ollut niin kuin siellä podiumilla kärkikolmikossa. En tiedä, onko ihan joka vuosi. Ei tarvitse ihan joka vuosi olla, siellä taitaa olla joku vuosi välissä. Onko menestynein tai... kuitenkin? Menestynein no, liigajoukkue Suomessa. Kyllä se on niin kuin, se niin. Sä pääsit nyt tosiaan siihen
ajamahan, niin miltä se niinku susta tuntuu? No kyllähän se tuntuu hyvältä, että tuota, on tuossa niinku yritetty painaa tallin puolella ja autohytiskin, että tuota, sitä mukaan, että niinku on hieno homma. Jotta sitä mukaan on koitettu ajaa, että niinku voisi joskus tuolla sen päästä. Joo. Ja nyt sekin päivä tuli sitten. Odotitko sitä, että se tulee nyt vai odotitko sitä myöhemmin? En mä sillä lailla niinku odottanut sitä vielä, mutta että johonakin kohtaa. Että, ja tallissa on sitten kehitetty taas autoja siihen malliin, jotta niillä voisi niinku ajaa sillä lailla sitä mukaan. Että saa niinku pitää kaasun seljuun ja käännellä vaan. Juuri näin. Onko sulla jo kaava siihen, minkämoisella vehkeellä sinne lähdet? No joo, kori on nyt selvillä, mutta moottori toivottavasti selviää tästä talven aikana ja näin, mutta niin kuin jonkinmoinen ajatus on. Joo. Teillä siinä joukkueessa on sellainen pieni twisti, jonka te olette vissiin niin kuin nimennyt, että mopolla moottoritietä. Joo. Mutta tota, päästään nyt tähän moottoriaiheeseen, eli nykypäivänä 125A Twingamihän on aina ollut se moottori, millä pärjätään niin kuin isoissa kisoissa. Okay. Se on niin kuin ollut aina se juttu. Tämäkin on ymmärtänyt. Ja todella vaikea löytää niitä moottoria ja niihin osia, ja tosi vaikea, niin kuin, tai siis tosi kallis tehdä, aivan mahdottoman kallis, koska sä et löydä sellaista moottorin lohkoa ja kampiakselaa, ja jos sä löydät sellaisen, niin se voi olla jo valmiiksi niin, että sitä ei pysty edes käyttämään, että on kaikki halaki. Joo. Ja tota, mikäs homma teillä on siinä? Te ette lähde A-moottoriperä sinne podiin. No joo, sitten kun puhelu tuli, että tuota, niin, tuukko ajamahan, niin mä olin, että no totta kai mä tuun, mutta sitten oli niin kuin, että no joo, että kun meillä on tällainen homma tässä, että lähdetään golfin perään. Että lähdetään niin kuin ihan all in, mutta golfin perään. Onko näin? Joo. Okei. Okay. Niin. Ja kammiosta plussaa. Juha ei oikeastaan tiedä vielä, mikä on kammio golfi. Se ei ole vielä, sitä ei ole verehdytetty vielä niin pitkälle. Mutta... Mulla on pieni hantsi siitä, mutta me voidaan sitä hantsia sitten, että ei tarvitse nauraa niin paljon kuin sille. Niin. Mutta kumminkin, katsotaan näitä niin kuin viime, tai 2 vuotta katsotaan taaksepäin, niin näitä isoja kisoja. On ollut niin kuin golfit todella hyviä, niin kuin siis... Että golfilaiset on mennyt tosi paljon eteenpäin. Joo. Koska ennen se on ollut niinku ihan yöllä ja päivällä eroa niinku hyvällä A-moottorilla ja hyvällä golfilaisella. Mm-hmm. Niin mä uskon, että golfilaiset on ottanut pari napsua niinku eteenpäin siinä. Mä en lähde ottamaan kantaa, että onko ne nyt jo yhtä hyviä. Ei varmastikaan, koska golfiski on ne tietyt jutut, että golfimoottori on paljon kevyempi kuin TC. Joo. Ja ehkä se moottorin luonnekin on aivan erilainen kuin A-moottori, mutta tota... Golfit on mennyt niin kuin ihan valtavasti eteenpäin ja mun mielestä on niin kuin hieno juttu tuo, että on tollainen joukkue, joka meinaa rakentaa niin kuin aivan superhyviä golfeja rivillisen ja lähtee katsomaan, että mihinkä ne siellä tota piisaa. Ja samalla kuljettajat on tosi kovia korintekijöitä ja kaikilla on jonkunlaista tuota niin menestymistä ja aika paljonkin jo taskus. Että tota, mun mielestä on aika mehukas. Niin kuin. On kyllä, joo. Mä en tiennyt tuota asiaa, että ne lähtee golfilaisella taistelemaan. Joo. Niin kuin mopolla moottoritielle. Joo. Mm. Eikö teidän WhatsApp-ryhmän nimi? Joo. Mopolla moottoritielle. Hattu päästä täytyy nostaa siitä kyllä. Ja tota, mites muuten tota, mä oon kuullut vähän sellaista juttua. Nää vissiin ei ole vielä ihan varmoja hommia, mutta tota niin Honkajoella olisi helatorstaina ehkä mahdollisesti, niin te järjestää sitten teidän oman kilpailun. Joo, jos vain kaikki natsaa ja luo ja suo niin sanotusti, niin siellä voisi olla helatorstaina tällaiset kisat, että ei muuta vehkehet kuntohon ja sinne. Ja mun mielestä tämä kisa on ollut siitä tosi hieno, että totta kai niin kuin teidän joukkuelaiset tuo sinne tosi hyviä vehkeitä, että on paljon ostotarjouksia ja homma rokkaa, ja totta kai kaikkihan nyt haluaa niin kuin joukkueen sisällä on totta kai niin kuin kilpailu, että katsotaan sielläkin, että joo, kuka on se. Ymmärrän. Kuka nyt on mä, se kingi. Nyt mä hoksaan, joo, kyllä. Ja sitten tietenkin ne, jotka ajaa niissä muissa liigajoukkueissa, niin totta kai ne haluaa tuoda sinne kisoihin myös hyviä autoja. Mä tuun täältä tota, niin, Nivalasta ja mä tuun vetämään SM-miehiä päihin. Totta kai siinä tulee niin kuin myös sellaista. Niin mun mielestä ne on ollut aina tosi hienot
ja mielenkiintoiset ja tasokkaat kilpailut, niin. Tässä onkin vähän heittänyt, että jos sinne tarvittaa niin jotain kuuluttajaa tai jotakin, niin täällä, täällä pöydän toisella puolella Koskiniemi ja Laakso on niin kuin... Kättälippaa. niistä pitää vähän suunnitella, että kuinka hommat rokkaa. Joo, voi, siinä kisan aikana niin kuuluttamisen keskellä, niin opettakaa se kammiohomma mulle, niin sitten tulee hyvä juttua varmasti. Kyllä. Mä sain kysyä aina Koskiniemeltä sieltä, että miltä kuulostaa tuo kakkosen veto, että onko siellä kammio vai mobot. Joo. Näin. Mutta joo, hieno homma kyllä toi juttu, ja kyllä odotan tosi paljon ensi vuotta, että mitä se niinku tuo tullessaan muutenkin noiden kisojen kanssa, ja minkälaisia joukkueita Poriin tulee muuten. Porissahan ajetaan ensi vuonna niinku JMSM liiga. Se oli myöhään, eikö ollut, se oli niinku kesän jälkeen, oliko se yhden? Siis joo, se on aina yleensä elokuussa ajetaan. Joo, kyllä, joo. Elokuun viimeinen viikolla. Joo, noniin, kyllä. Joo. Se on yleensä aina ajetaan niinku. Selvä. Pitää sinne lähteä. Kyllä. Kattomaan. Ihan niinku, että älä, jos Pauli oikein innostuukin. Niin, joo, ei sitä tiedä. Siksi mä vähän niinku sanon kattoon sun päälle joo, ja totesin, että lähdetään vähän niinku. Niin. Lähdetään ihan kattelemaan. Mitäs sulla seuraavaksi oli siellä? No totta kai, kuka on autourheiluidoli sulla ollut? Suurin autourheiluidoli. Kaikilla on joku autourheilu. Mulla on Jonathan Hast, mutta Kaskisten ainut driftingin kuljettaja helpotin. Hast, terveistä. Kuuntelua meidän podcastia ja kanssa. Mä heitän tähän vielä, että sä voit kertoa ensin koko autourheilukentän ja sitten vielä eriksensä jokkikseen. Just näin. Tiedänkö mä muuta? Toivottavasti. Toivottavasti. Vaikka sä Jalasjärveltä ootkin, niin se on kyllä suotavaa. Niin, että kyllä teilläkin netti pitää se olla. Kyllä, joo. Ja posti kulkee. Joo, se on sunnuntaisin. Niin, sunnuntaisin. Vähän laajempia kuin on sunnuntaisin, niin se tuo silloin Jalasjärvellekin postiin. Oot säkin kattonut jotakin Tappislarissa kasettia joskus tai jotakin muuta vastaavaa? Kyllä sieltä on noussut sulle joku autourheilu. No on mä kattonut, mutta se on nyt kumminkin, se on niin huonolla mallilla nykyään, että voi minkään, että ollaan sen kattominen. Että joo. Mulle ei ole kyllä oikeastaan jäänyt mitään tiettyä mieleen, mutta sitten kun on niin kuin kattonut jotakin näitä vanhoja jokkisvideoita tai uudempia videoita tai näitä, niin kyllä se on aina kova kaveri, joka vetää ulkoa ja täyttää. Joo, ja niitä on siellä jokunen kuitenkin ollut, no joka sieltä niitä, soittaa. On menemään. Niitä ollut, jotta tuota, ne, jotka niin kuin laskoo menemään, joo, oli pyhä tai maanantai. Niin. Se on kyllä hyvä. Se on kyllä hyvä. Ja sitten tullaan samaan leffaidoli. Mennään jokiksesta leffoihin, niin mikä leffaidoli? Mä katson kyllä tosi huonosti. Sen sä oot kattonut joskus kuitenkin Top Gunninkin, niin sanoppa kuka on. Top Gunin näyttelijä. Clint Eastwood. Hetkinen. Kättälippa. Se vetää ulkoa ja kovaa ja ohi. Joo. Varmasti. Ja jos joku muu meinaa vetää sen ohitte, niin se lataa ja ampuu. Vai onko se Chuck Norrikseen sitten se? Se on Chuck Norrikseen. Telamiina. Sä katsoksi elokuvia? En mä sä laittelet viijattiin, että sä katsoi elokuvia. Niin. Mä katson sitä etujousta. Niin. Mä kirjaan tänne etujousi. Selvä homma. Mitäs työ rintamalla? Mitäs sä teet? Sä oot niinku turveauton kuljettaja. Joo, turveauton kuskina. Sä oot tehnyt. Mihin on Etelä-Pohjanmaan, kun sä käyt hakemassa turvetta, niin ahtain kääntöpaikkaa? Nyt ei taida oikein olla enää leviää kääntöpaikkaa. Onko jäänyt mieleen joku ahtaaminen joutunut intiaanikäännöksellä kääntämään, että saa katsoa, että onko kärrystä kavalo kunnossa? Miinähän ne olisi kaikista pieni. Mä oon tietää, mulla on itsellä kyllä ollut, mutta se on varmaan levitetty jo. Se on tässä aika lähelläkin, mutta kun en muista nimi. Okei, se on tässä lähelläkin. Ei, joo. Ei mikään musta. Ei. Joo, nehän on lentokenttiä. Niin, ne onkin. Okei. Nyt on tauko, pidetty luova tauko. Ja laitetaan Topille vähän lähemmän vielä tuota mikkiä tuosta yhtäkkiä nuoin. Kuinkas, Juha, ootko käynyt koska viimeksi Essolla? Aina yleensä, kun reissusta tuloo, niin Esson kautta kotiin. Esson kautta kotiin. Se on hanskavakio. Onko joku hanskavakio setti, mitä sitä pitää ostaa? Kaffi, Essolta. Onko kahvia ja höyrymakkara? Kahvia ja höyrymakkara, pullaa ei pysty ostamaan.
Mikäs siinä on? 30 ikä on tullut täyteen. Sen jälkeen pullan syönti ihan loppuun. Mullahan riittääkö, jos mä, siis nämähän tässä, nämä pullat, mitä mä oon tuonut, niin nämä on mulle koristeita ja teille käyvää tavaraa, että olette alle 30. Mulle riittää, kun mä katson tällaista pullaa, niin se on 2-3 kiloa kylkihin saman tien. Pelkästä kattomisesta? Joo. Mulla on vatta täynnä näistä jo. Haistamalla 15. Joo, kyllä. Että voisin sanoa, että nauti olostas ja syö pullaa. Mä oon sulle sitä sanonutkin. Mites Topilla, kuinka makeis tuotteet menee? Topillahan, sullahan oli aika, lopuksi aika kovaa panostusta tuonne siis Jalasjärven SM-ihin. Eikö ollut vähän niin, että sä olit periaatteessa vähän niin kuin dietillä sitä varten, että Jalasjärvellä vedetään vähän eri tahtiin? Kyllä. Oliko se vähän niin? Kyllä. Mitä? Oikein tosi? No kyllä 15 lähtien, vain niitä SM-iä ajatellen niin kuin siinä. Siis että mun mielestä se on aika niin kuin kovaa settiä, että ollaan lähdössä SM-iihin ja autosta ei voi keventää, niin kevennethän kuskista. Sitä mistä helpoiten saadaan. Niin, siitä lähtee. Autosta 15 kiloa, niin se on todella... Todella tota niin... 30 rälläkelaikkaa ja mitä vielä, niin... niin, kyllä. Niin kuin, se on paljon halvempaakin. Oh. Toi on kyllä aika kovaa vihkiytymistä, kyllä. Mä kyllä pakko nostaa hattua, kyllä ei auta mikään. Täytyy kyllä sanoa. Mutta kuinka muuten pulla? Maistuuko? No kyllä, täällä silloin tällöin maistuu, mutta ei tässä nyt ole melkein vuoteen maistunut. Että... Niin kuin sillä lailla, että sitä nyt tulisi muuten vain, mutta kyllä totta kai tuosta, kun Juha meille pullat tarjosi, niin... Mm. Piti sitä yksi tuollainen ruski ja Berliinin munkki. Napat. Niin. Se on Daimi munkki. Se on se on Alarannan Jonin niin sanottu hanskavakio. Onko? Oh, se on joo. Me kerran lähdettiin Reisjärville kisoihin ja Uusitalon Mikko sanoi, että joo, soitteli. Niin muuten vaan siinä oltiin aiemmassa kisoihin. Ja Joni heitti, että joo. Että... Ei kun Mikko heitti tosiaan, että joo, että pitää tuolta kaupassa tuoda jotakin. Mm-hmm. Ja Jonihan sieltä huuti, kun mä puhun puhelin. Että Daimi munkkia. Joo, ja... Syökö ei, ei Daimi munkki, kun Omari munkki. Niin, Omari munkki. Syökö se tollasen kylmin niskoon vai? Ihan pois tien, se vetää noita kolmikin. Siis heti. Se ostaa sixpackin nuolta. Se ostaa sellaisen 24 isolla lukoa siinä, että Omar. Sitten Joni vetää napsia siinä ja käy välillä vetämässä kakkosen päälle ja takaisin sitten Marikolle ja Omaria. Joo. Voittamisena, Jonin voittamisen anatomia on se. Omar munkki. Saa joka lähdön jälkeen pikkusen ottaa pöytä ylähäppäin, kun se kahvi oikein myllää siellä. Vähän löysillä pöillä. Kun on vehnäpöhö tulo. Kyllä. Totta. Mites Pauli, miten maistuu pulla? Ai maistuuke. Tänään 2 mokkapalaa, 1 Berliinin munkki. Oho, se on, sullakin se aika tuloa. Mutta sä oot sanonut mulle, että syö. Sä oot antanut mulle siunauksen, että mä saan syödä kaikkia hyvää. Ja sä sitten oot. Mullahan on niin kuin kaikista tästä kovista, tai siis tästä porukasta, niin kaikista kovin painon tarkkailu. Koska mä ajan vasikkoja ja mun pitää joka aamu punnita itteni, että mä totean, että ahaa, 74 kiloa näkyy tuota niin puntaris, että tota, niin mä voin lähteä töihin. Mm. Että se on niin kuin mä käyn ensin puntarille ja sit vaan voi lähteä töihin. Sä taaraat silläkin. Oh, joo, ja sitten jos mä katson, että täällä on 72 kiloa tai 70 kiloa, niin sitten mä otan tota niin 20 kilon jonkun sementtipussin ja laitan sen sinne vaakalle ja totean, että ok, että 20 kiloa painaa, että vaaka on niinku kunnossa. Mm-hmm. Ja kyllähän se menee nyt niin, että jos se, mä rupeen toteamaan, että joo, että nyt on 78 kiloa aamulla, kun mä lähden töihin. Niin se, ei ole, se on se päivä, kun tuota, niin sitä munkkia enää saa ostaa sieltä Essolta. 7-2 voi käydä hakemassa. Sillä voi käydä hakemassa, se kannattaa käydä. 7-4 on tällä hetkellä se, ja kyllä sillä voi vielä käydä hakemassa. Mm. Nauti siitä, koska sitten kun se ikä tulee, niin se tuo tämän näin, niin tämä jää pikkuhiljaa pois. Sä voit enää katsoa ja ostaa kaverille ja todeta, nauttia siitä, kun toinen nauttii sen syömisestä ja kertoo sitä samaa tarinaa, mitä mä kerron sulle, että syökää hyvänen aika, kun vielä voitte syödä. Niin antakaa vetää vaan, kannattaa soittaa. Kiitos, mä oon tästä tosi tyytyväinen. No, mä oon huomannut, kun sä paat mulle joka päivä pullasta kuvaa, että kyllä maistuu, ke? No itse. Että syö vain. Ja mä oon laittanut, että odota paikka, se tuo se päivä. Niin, sä laitat aina sen sama. Aina odota sen vain, se päivä tulee vielä. Kattomalla kakkonen kylke. Mutta mulle vähän tuloa sellainen rapula.
niinku syömärapulla välissä siitä. Ai joo. Ja yleensä on niinku sitten sellainen, jos lähdetään aamulla töihin, ja mä totean, että vitsi, että mulla on voi loppu. Mulla on voi loppu, niin tiedätkö millä se voi korvata se voi? No. Olympiajuustolla. Sitten välillä, kun olen sitten lähtenyt töihin, niin mulla on tullut vähän sellainen niinku paha olo siitä, että vitsi, että nyt tuli vedettyä olympiajuustosetit. Ja tuli vähän possuteltua. Tuli vähän vedettyä possua, sokeripossua siihen kanssa samalla. Niin sitten mä Topille tuskaalin, että vitsi, että se on vähän niin kuin sellainen samanlainen tilanne, että kun ennen aikaa mentiin ripittäytymään kirkkoon, niin kirkossa on kato se. Niin on. Siinä näin, niin. Mä sitten Topille sanoin, että musta tuntuu, että mä oon ollut tänään paha poika. Että on mennyt olympiajuustoa. Plus sitten se bossu. Tiedätkö, että mä kuuntelen vähän niin kuin se aivan pastorina tuota hommaa. Sitten se niinku kertoo mulle siinä iltapäivällä, että mitä, kun hän on vähän tällainen, että hän on tehnyt tällaisia asioita. Niin. Mutta sitten kumminkin se on se ilta 5-4 puhelu. Mä kävin tosi alastuulassa, mä otin sitä pullaa. Niin, mä tiedän, se on niinku näin. Se niinku oikein tapa rikollinen tekee vielä, jatkaa sitä hommaa. Ja palaa rikospaikalla. Kyllä, ja monta kertaa voi palata. Onpa hyvä pulla, täytyy palata tänne joskus näin tuumaan itseksi, se vähän possuttelee lisää vielä. Me oon sanonut sulle kans, sä käyt silloin tältä, sä possuttelet myös Hesburgerissa. Välillä. Ja sä tiedät, kun siinä on tullut se automaatti, minkä saa klikata niitä. Tiedä, me ollaan tästäkin monta kertaa juteltu. Sun ei tarvitse enää mennä siihen kassalle ja kertoa olevas possu. Sä voit siinä possutella ja klikkailla niitä joka asia tuotteita siitä. Joo. Kahdella juustolla. Joo, lisä ketsuppi. Mitä? Majoneesi. Kurkkumajoneesi, paprikamajoneesi. Kyllä. Silimajoneesi, aioli. Lisäjuusto. Sipulirenkaat. Nugetit. 6 sipulirengasta. Itse asiassa kuusi. Joo. 33 euroa. Ja alle 50 vielä. Mitäs täällä? Sitten se menet istumahan siihen pöytään sen kuitin kanssa. Sulla on se näin pitkä kuitti siinä. Mm. Sitten kuuluu se näin, se katsoo, että nyt se saa hakia. Niin se antaa sellaisen keskisen kestopussillisen sitä ruokaa näin käteen. Ja se katsoo. Kumminkin se on vähän sellainen. Vähän joo, hyvää ruokaa. Joo. Ja arvaa, mitä vetomies sanoi tässä kohtaa, että perheelle tässä vähän tavallaan. Painaa hihittää, niin korvalta hyttiin. Possuttelemaan. Se kassan myyjä lähtee töistä, sillä fiesta käy siellä takapihalla, niin se katsoo, että vittu tuo se possu syö. Iltapalatia. Volvon koelaudalle on tehty, kun saat ottaa niitä pieniä paperikuppeja sieltä, niin saat laittanut siihen, ottanut siellä Volvo hanskalokerosta sellaiseen patterilla toimivan pienen kynttilän. Ja sä oot laittanut kynttilän palamaan siihen ja sitten siinä on se chili ja aioli ja paprika ja kurkku ja ne 3 aiolia siinä. Niin. Sä oot laittanut niihin pieniin paperitörppöihin, niin siihen niin omainen. Ja sitten sä vedät siinä hampurilla asti ja sä katsot sitä sähkökynttilää, mikä palaa sen pihalla patterilla. Vedät sitä hamburilaista siinä ja sitten sä otat vähän, että joo, mikäs tästä, että otetaanko tästä mozzarella-tikut, sipulirenkaat vai ranskalaiset, mikä näistä syödään ekana. Mm. Ja no ei mitään, sä otat sitten kaikkia niitä niinku siihen sun sormien väliin, niinku kaikkia yksi mozzarella-tikku ja kaikkia niitä yksi, ja sitten sä otat yhden sellaisen ja siitä oikein näin. Sitten sä oikein mietit, että joo, kyllä, tää on hieno päivä. Tää on sitä. Sitten sä katsot vaan, kun se lähtee viestallasi. Joo, pidät kättä liikolla. Oi vitsi. Mutta ne on petollisia, ne automaatit. Siis ne on todella petollisia, niitähän ei saa se käyttää edes. Ei, minä tapauksessa sä possuksi rupeat saman tien, kun sä siihen rupeat näppäilemään. Siinä tilaisuus tekee. Heitin tulla vähän tuhumaan, ollaanko näkö. Joo, älä. Täs vaan mennä suoraan sinne tiskille, niin ei niinku vain, ei vaan tulisi tilaa. Niin on. Kerjosateria, laitti, joo, kola. Kyllä. Joo. Ja sitten se kysyy sulta vielä, että joo, että laitetaan isommat ranskalaiset. Sä, että ei. On ollut niin. Ei oikein ole edes nääläkä. Saisiko? Edellisviikonloppuna sillä näytöllä.
Ei oo, ei oo, eikö nälkä oikeasti? Saako vielä kaksi kertaa isoa? Ei tämä ota tupla. Ei kun tripla. Okei. Se on rajua settiä se. Oh. Kauhean Esso on tota, anteeksi, nykyään ST1, mutta aina puhutaan Kauhean Essosta, niin sehän on legendaarinen paikka. Ja siehän on niin, tota, mä en tiedä, oletteko te huoltoasemilla huomannut, kun te olette käynyt näpyttää sitä automaattia niin siinä nyt possuna, niin oletteko huomannut, että jokaisen paikkakunnan paikallisella, te Essolla, niin löytyy kanta-asiakkaat, eli pipojengiksi. Kyllä. Kyllä. Mäkin olen todennut tämän, niin kuin, mä en kumminkin aika laajasti kierrän niin kuin maakuntaa. Mm. Ja mä näen tosi monta eri jengiä. Ja nämä on sellaista jengiä, jolla ei ole liivi päällä. Joo. Tai niillä voi olla, mutta ne ei ole sitten liivi. Ja nämä liivimiehet soittelevat eri bändeissä. Pipo-jengi, joka käyttää heijastin liiviä. Kuuluu prosenttikerhoon, eikö? Kyllä. Joo, kyllä. Onko se presidentti, jolla on pipossa jo valo integroitu? Integroitu otsavalo. Se on... Sen täytyy olla, se on ihan legendaarinen se. Patterit on toki tyhjät ollut 3 vuotta josta pipoista, mutta... Tästä ei välttämättä ole sitä valoa siinä, eikö siinä vain se? Ei. Joo. Ja onko ikinä tiennytkään, että siinä on valo, mutta on se on kuitenkin päähän aina. Joo. Koska se on saatu Pohjanmaan osuuspankista, kun on ollut 10-vuotis kyläpankin 10-vuotissynttäri. Kyllä, ja siellä on oltu ensimmäisenä ja viimeisenä kahvin. Tuulikaapista. Mutta tämä pipojengi on kova jengi. Siihenhän sä et voi, niinku, sä et voi niiden pakkaripaikoille tai sä et voi niinku ajaa siihen, että sulla on nyt kahvia ja makkaraa tulla siihen niinku vähän istumaan niiden pöytään. Eli se niinku, jos ei sulla status riitä siihen, napsut niin sanotusti, niin se on mitä asiaa mennä toisten pipojengin pöytään. Ne on niinku, mikä Topi nauraa. Niillä on oma se juttu siinä niinku näin. Että sä voi mennä siihen niinku ihan kloppina pyörimähän niinku lippis väärinpäin. Että joo, moro, mä tulin vähän. Että mikä homma. Mutta mulla on, mä pääsen siellä muutama pöytä. Hannun paikkaakin saan käyttää. Aha. Jos joku tietää ja varmasti tietää, niin Hannun paikallakin on istunut joskus. Hiero ja Hannu. Joo. Hiero ja Hannun paikallekin on saanut mennä. Ja jos se tulee niin kuin mestolle, niin se ei häärä mua pois siitä. Se on aika raju homma. Ja, status on kova. Ja tota, se on, kun sä menet sellaiselle uudelle huoltoasemalle, niin sun pitää oikeasti pikkusen niin kuin tsiikata, että missä on nyt se paikka. Jos, mäkin on kumminkin sellainen tyyppi, en nyt, siis totta kai mä voin ihmisten kanssa jutella just jos mä menen niin kuin huoltoasemalle. Joo. Mutta yleensä se on silloin 8:30 joskus aamulla ja mä oon kerännyt 10 paikkaa vasikkoja ja mä nyt menen ottamaan sen mun sokeripossumunkin siihen ja sen kahvin, niin voin ihan rauhassa niin kuin plädätä puhelinta. Ja niin kuin, oma aika, hetki. Oma hetki, näin. Mutta jos sä meet sillä sun omalla hetkellä siihen väärään pöytään, sä saat seuraa siihen. Totta kai. Koska jos sä meet väärään pöytään, nehän painaa ne vaadit kumminkin siihen pöytään, koska se on se pöytä. Se on se pöytä. Oh, ja ne vaadit on kumminkin, niillä on sen verran sitä elämänkatsomusta, että ne tietää, että kun sä oot tullut kuorma-autolla siihen, niin sä oot 15 minuuttia siinä. Mm-hmm. Ja sitten ne on speksaallut sieltä toiselta puolelta, mistä ne on käynyt itse hakemassa sen viinerimunkin. Ne vetää viinerimunkia. Kampaviineri. Legendaarinen. Niin, kun se kampaviineri pulappaa siihen sun pöytään, niin se on ihan ok sen kanssa jutella se 10 minuuttia. On. Samalla kun sä juttelet siitä, niin ihan sitten sata varmasti sä tiedät, että jos sä meet joskus syksyllä, että kenen pellot on puitu. Sä tiedät, kenen pellot on puitu ja kenenkä puimyry on rikki. Ja sitten sä voit jopa kuulla sen, että mikä siihen Erikin kaivinkoneeseen tuli, kun se lakkas käymästä. Se on se. Se on hyvä. Se on tiedotuspaikkakin. Oh, on sitten hyvin vahvasti. Jos ei kukaan muu tiedä, mitä mihinkin tapahtuu, niin... Sinne pöytähän meet. Siellä me käydään yleensä kuuntelemassa viimeisimmät juorut. Mä en tiedä, onko ne miten ajantasalla, mutta ne on juoruja joka tapauksessa. Mitä sahan kyllä ne voi olla ennakkohonkin tulleet. Ne voi olla, että ne on tullut ennakkohonkin. Mikäs Topi teidän Jalasjärvellä, niin missä siellä on tällainen pöytä sijaitse? No siis, sehän on aika niinku kehittynyt tämä hommaa siellä meillä. Että... Ja tästä saadaan hyvä keskustelu. Tästä saadaan hyvä keskustelu, koska me ollaan juteltu tästä, joo, että minkä merkkinen se huoltoasema on, mihin ne piipojengi istuu. Mutta Topi, jatka tästä. Ne on ABC:llä. Siinä on noin 8-10 hengen molemmin puolin istuttava pitkä pöytä. Joo, oikein. Ne on siinä.
Sen mistä saat sinappia ja ketsuppia, niin no sen vieressä. Joo, tietenkin. APCM on nykyään Jalasjärvellä kympiltä kiinni. Mm-hmm. Ne istuu siihen kymmenhän asti siinä, mutta ne täräyttää jalastuulehän vielä jatkoolla. Aha! Ja koska sehän on koko yön auki, niin siellä on ne sitkeimmät sissit, jotka vetää loppuun asti, niin ne on siellä sitten. Onko näin? Kyllä. Ne menee siis jatkoolle? Kyllä. Ne voi käydä ottamassa sen pienen kyläkatselmuksen ja jalastuulla. Millä ne menee sinne jalastuuleen? Aivan autolla. Joo. Millä pipojengi ajaa, mikä on se auto? Mä sanoisin, että se on kansanauto. Meillä pipojengi liikkuu, se on tästä lähtee. Siinä on Mondeo, Hiluxi, Hiace ja Jumperi. On aika. Ja sitten se Jumperi. Miksi sä nappasit sen Jumperin? Se Jumperi, se on sininen. Se on sininen. Se on sininen, mutta se on joskus ollut valkoinen. Mistä sä? Se joskus ollut valkoinen, niin se on niinku sininen, mutta siellä näkyy niinku valkoinen pohjaväri. Ne jumperit on aina. Onko sä nähnyt tällaisen kauhean Essolla? Oot jopa ehkä. On, totta kai mä oon nähnyt, koska mä tiedän valtakunnan. Tiedätkö se Sitikan miehet? Sitikan miehet? Niin. Missä tarkoituksessa? Ei, mä ajattelin, että sä tiedät nämä jumperimiehet, niin sä tiedät Sitikan miehet. No kyllä mä nyt Sitikan miehet tiedän, joo, kyllä. Osa niistä Sitikan miehistä on myös jokkiskisoissa, mutta se, siihen ei mennä tällä kertaa. Ei tällä kertaa. Okei, okay, selvä. Mennään joku toinen kerta. Teillä on kehittynyt se homma kuitenkin sille tasolle, että tätä käydään jatkoolla. Joo. Kauhean Essollahan on semmoinen homma, että kun sehän menee 12 mais kiinni, niin sillä penkitetään tosi pipojengiläinen, joka vielä, kun sä vedät siitä ohitte sen 12 jälkeen, puhutaan 12:30, niin pihalla ollaan, niin sä oot ottanut siihen isoimpahan mukihin, mitä saa sitä hana-automaatin niitä mukia, niin se on kipannut sinne kahvin itsellesi ja hörpit yhdenmäis illalla sitä vielä illalla siinä terassilla, kun kaikki on mennyt kiinni ja kaikki on lähtenyt kotio, niin siinä on vielä se tiukka 5 poppoa, mikä pitää hengaa vielä sinne yhteen asti siinä pihalla ja speksaalo juttuja, hörppii kahvia, sitten tuut ohitte siitä näin, niin vielä kerkeet nostaa kättä, kun vaikka tuossa vähän auton laitota Seinäjoelta, niin nostaa niille kättä, niin joka jätkä nostaa kättä, ne tunnistaa sinne tiellä. No vähän niin kuin kipinä vaharissiin. Ne on kipinä vaharissa nimenomaan. Ne on tuliset jutut siellä sisällä, niin piti vähän tulla siihen pihalle vielä katsomaan, haistella. Niin. Kelillä ei ole merkitystä. Ihan sama minkämoinen keli, niin yhteen ollaan. Siellä ollaan. Se on raju setti. Meillä ei jatko pidetään pihalla, kun ei sitä enää voi jatkaa sitten se kummeen. Tuo on hyvä. Mutta tuo, jos ne menis jatkoolle kyllä, jos olisi joku kauhealla joku 2-4, niin voi voi. Se olisi kehittynyt tämän hommaa sen jälkeen. Mutta eikös kauhealakin ole ABC? On. Hyvä, kun kysyit. On kauhealla APC, mutta tässä on nyt kysymys, niin kuin on aito pipojengin, puhutaan niin kuin true pipojengistä. Joo. Se on siellä Essolla. Kauhajoen APC:llä, niin jopa mäkin niin kuin henkisesti vähän kuulun tähän Esson porukkaan. Joo. Niin mä en tiedä, ketä siellä on, kun mä en käy siellä. Että APC-miehet soittelee eri bändeissä. Ne soittaa eri bändissä, APC-miehet soittaa eri bändissä Esson-miesten kanssa. Mä en ole nähnyt, että tällaista niin kuin huoltoasemien sisäistä liikehdintää olisi tapahtunut, että ne lähtisi koittaa Essolle lähtien niin kuin siinä kohtaa. Mä uskon, että ne ei lähe. Meneekö niiden 124 onnen farkku edes sinne asti? Ei tiedä. Soittaako se sinne asti, mutta ne on koittanut tällaista. Mä epäilen, että ne pysyy omassa leirissä. Ei ne lähde koittaa Esson pipojengin kanssa. Sitähän saattaa olla yhteen kohtaan. Eli se on ihan niin kuin koko kylärauhan paras se, että Esso-miehet pysyy Essolla ja APC-miehet on erikseen. Se on todettu näin, kun kummatkin menee samaan aikaan kiinni. Sieltä ne sitten APC-kaverit, mä oon nähnyt, niin ne jää kans vartioamahan. Mutta kyllä Esso-porukka vie pitemmän kohden, kyllä ne puolelta lähtee sitä pois, kun Esso-miehet vie vetää 30 minuuttia siihen pintaan vie päälle, että vie tässä jaksaa olla ja tupakissa on virta. Mutta se on hienoa, että on tällaisia huoltoasemia, mihin tämä kulttuuri elää ja hengittää, mihin ne nämä vanhemmat äijät saa käydä siellä juomassa sitä kahvia ja viettämässä niin kuin aikaa, ettei ne mökkiinny siellä kotona. Se on niiden laatuaikaa. Se on sitä. Ja ne verkostoituu silleen, juttelua päivän polttamimmat puheenaiheet siellä pois kuleksimasta. Mutta näitä pipojengejähän on myös sitten muuallakin kuin pelkästään huoltoasemilla, ja mä totesin sen niin kuin yksi viikonloppu. Aha. Oli sellainen tilanne, että mä menin käymään yhdessä kylpyläs ja mä menin sitten siinä suihkuun ja
Ajattelin, että no joo, ettei mitään pefletti siitä ja saunaa. Joo, ei sun ole pakko kertoa. nyt, mutta no jatka ihmeessä, jos tämä voi sellainen. Joo, eikö, tämä on ihan sellainen, sellainen mitä voi niinku kertoa ihan tässä. Totta kai. Ja mä siinä suihkun puolella jo kuuntelin sitä juttua siellä saunassa, että siellä puhutaan niin kuin tuvan lämmittimistä. Ahaa. Ja se keskustelu oli tosi intensiivistä, että mikä nyt on se niin kuin kovin ratkaisu, että onko se ilmalämpöpumppu vai oikein niin kuin stokeri vai sitten öljylämmitys vai maalämpö ja näin, niin sellainen keskustelu siellä oli tosiaan päällänsä. No niin, joo. Tämä on iso keskustelu. Nyt tämä on oli iso keskustelu, joo. Ja ei mitään, mä otin sen pefletin siitä ja painoin sitten sinne saunaan ja avasin sen oven ja kaikki heti katsoo niin kuin sieltä mun päälle. Mä katsoin, että niin kuin hyvin paljon itseäni vanhempaa porukkaa. Joo. Sitten. Oli vähän niin kuin, että... Pauli. Joo. Vähän niin kuin... Joo, ja sitten se pefletti siitä ja sitten siihen ottamaan se, tiedätkö se haaraa sen. Tiedän. Sä olet siellä kylmässä. Sellainen tyhjä katse sinne eteenpäin ja sitten mä huomasin, että kaikki on ihan hiljaa sitten, että kukaan ei niinku keskustele enää. Se keskustelu niinku lakkasi siinä. Mm. Kattoko ne, että stokerin mies tuli mestolle? Ei varmastikaan, mutta... Ei, niin, joo. Ei, mutta se keskustelu niinku lakkasi siinä. Ja sitten mä olin vähän siinä, että joo. Vähän niin kuin, että no mitään, kukaan ei puhunut mitään. Ja... mitä sitten joku vähän siinä koitti jatkaa sitä keskustelua, että joo, että kyllä se stokeri vaan on se juttu. Ja sitten joku siinä oli, no, minkälaisen lämmitysratkaisu sulla on sitten niin kuin mulle siinä. Että. Ja sitten mä että mä asun taas tuossa kerrostalossa, että varmaan kaukolämpö. Oi. Kaikki oli ihan hiljaa. Kukaan ei jatkanut sitä keskustelua mihinkään päin. Mä en voinut tehdä muuta kuin kerätä mun pefletin ja lähteä takaisin suihkuun. Totta kai, ei sun suihkukaveri. Musta ei ollut mihinkään. Ei todellakaan. Sulla vähän sitten kerää veitsesi ja häijä. Niin. Kyllä. Kerrostalo kaukolämpöukko tuli mestolle. Ei saakeli. Ei. Mä huomasin, että siellä oli se pipojengi, mutta niillä ei ollut silloin ei pipoja eikä heijastinliivejä. Okei, mutta voi olla se saunapipo. Myssy voisi olla. Myssy voisi olla, joo. Lämmitysmuodosta. Millä teillä lämpee? Puutakka ja sähköpatteri. Joo, ei ole stokeria teilläkään. Ei, mutta meillä on kaksi takkaa ja molemmat puhaltaa koko aika. Joo, oikein. Kyllä. Ja meillä on tosiaan se kaukolämpö, mutta sitähän sä et kysynyt. Tässä on maalämpö. Joo. Maalämpö ja sitten on iso varaava takka tuossa. Puuta poltetaan siinä, että niillä on pärjätty. Ja stokeri on mielenkiintoinen. Olisi kiva päästä siihen stokeriharrastuksen piiriin. Nyt Topi kyllä nyökkäs tässä kohtaa ja tietää, mistä mä puhun. Kun kuitenkin turpeennosto on ollut niin lähellä sydäntä aina, niin Pauli. Mikä vaivaa? Kerro mikä on. Mulla on täällä story. Mä kävin yhden mestarin kanssa keskustelun ja sä niin tunnet varmasti tämä henkilö. Käytiin hieno keskustelu tästä, mihinkä palattiin niinku. Okei. Okay. Tai nyt palataan tähän keskusteluun, eli tää palataan. Hesburgerin automaatti. Automaattisetti. Sä oot käynyt tällaisen kaverin kanssa. Kerro, kuka se on. En voi kertoa. Mä en voi kertoa. Mä voin joskus kertoa, mutta siis joskus myöhemmin. Niin, niin. Anna tulla vaan. Sä oot kuitenkin kommentoinut, mä näen tässä sivusta, niin sä oot niin kuin sydämen laittanut sen sinne. Onko toi sun kommentti, tuo minun sydän? On. Kerro meille, Pauli. Ei, puhuttiin tästä tosiaan tästä Hesburgilla käymisestä. Sitten ymmärräkö, että tämä on ammattimies? Ymmärrän, todellakin ymmärrän. Niin mä puhuin tosiaan tälle mestarille puhuin siitä, että on hyvä käydä sitä majoneesia, sitä klikkailemassa sieltä ja vetää kunnon mätäyset. Niin, mestari kertoo, mä kokeilin joskus tilata jokaista hampparia Heses yhden listalta, pois lukee vegehamppari. Ja joku 9 tuli syötyä. Voin kertoa, että siinä oli kans aika likillä, ettei päässyt Technicolor-huokaus.
mä vastasin mestarille sata naurunaamaa ja mestari vastasi, kyllä sai rampata savella kaksi päivää. Näin. Tää on lajissansa ihan huippu. Tää on lajissansa mestari. Itse pärjää. Ei, ei lähde. Ei pärjää. Vaatii koulutusta ja... Ehdottomasti. On, on. Kova kaveri, kova kaveri peräseinäjoilta. Kyllä. Valtavan iso kiitos Topille, kun olit vieraana. Kiitos. Tää oli kiitos, kiitos. Valtava hieno setti ja oli hyvä kun avasit tuota Jokkis-juttua meille ja tulit hyvin kerroit siitä, mitä on ollut, niin kuin, mikä sun matka on ollut siinä ja vähän niin kuin Jokkiksen voittamisen anatomia käytiin läpi. Hieno asia. Joo. Ja toivottavasti ensi vuoden helatorstaina päästään ajamaan SMJM Honkajoella. Sen näemme sitten ja hyvä Seppola on ollut kyllä. Joo. Hyvä. Kiitoksia vain. Kiitos. Jep.